Tervetuloa mukaan naistenpäivän webinaariin kanssamme. Tänään keskustelemme siitä, kuinka naisten osaamista pitää saada käyttöön myös tekniikan alalle lisää. Naiset osaavat ja pärjäävät teknologia-alalla. Me kaikki tämän tilaisuuden puhujat olemme yksi todiste siitä. Välkommen till Traficoms kvinnodagswebinarium. Vi vill lyfta fram att fler kvinnor behövs i teknologibranschen och idag ska vi berätta varför. Teknologia-alalla naiset ovat olleet aliedustettuina jo pitkään. Ja Suomessa alan osaajista vain noin viidennes on naisia. Palveluita ja ratkaisuja kehitetään kuitenkin kaikille. Naisia siis tarvitaan teknologian opiskelijoiksi ja sen jälkeen tietysti tekijöiksi ja johtajiksi teknologia-aloille. Minä olen Heidi Himmanen Traficomista ja toimin tämän tilaisuuden moderaattorina. Toteutamme tämän tapahtuman yhteistyössä Women for Cyber Finlandin kanssa. Somessa käytävän keskustelun hashtag on teknonaiset. Osallistujien käytössä on myös keskustelualusta. Jutelkaa, jakakaa ajatuksianne ja kysykää. Aihe on tärkeä. Webinaarimme kesto on noin 2 tuntia. Pidämme välillä lyhyen tauon, jotta voitte käydä vähän jaloittelemassa ja noutamassa juomista. Ensimmäisen tunnin aikana kuulemme kokemuksia hyvin erilaisista urapoluista. Saamme vinkkejä siihen, miten haluamallaan uralla pärjää ja miten pääsee eteenpäin. Puhujina meillä on Traficomin pääjohtaja Kirsi Karlamaa, Oulun yliopiston tutkimusjohtaja Marja Matin-Mikko-Blue, Women for Cyber Finlandin perustaja Noora Hammar ja Voima Venturesin toimitusjohtaja Inka Mero. Tauon jälkeen keskustelemme koulutuksesta, mahdollisuuksista ja vaatimuksista sekä visioista naisten näkökulmasta. Jännittävää nähdä, mitä kaikkea nousee esiin. Paneelikeskustelussa meillä on mukana Rambolin toimitusjohtaja Maija Jokela, Fujitsun varatoimitusjohtaja Ilona Ylinampa, Apotin tietoturva-asiantuntija Oosa Vireen sekä Traficomista johtaja Pipsa Eklund ja Kyberturvallisuuskeskuksen johtava asiantuntija Irina Lönkvist. Ensimmäisenä kuulemme Liikenne- ja viestintävirasto Traficomin pääjohtajan Kirsi Karlamaan ajatuksia opiskelusta ja työstä teknologia-aloilla. Kirsi on kokenut työurallaan monia laajasti eri viranomaistehtäviä läpileikkaavia teknologiamurroksia. Hän on ollut koko virkauransa rakentamassa yhteiskunnan varautumista erilaisissa tehtävissään liikenne- ja viestintäministeriön hallinnonalalla jo yli 23 vuoden ajan. Tervetuloa lavalle, Kirsi. Kiitos Heidi ja oikein hyvää naistenpäivää myöskin sinulle ja meille kaikille naisille. Kiitos samaa sinulle, Kirsi. Hyvää naistenpäivää. Kirsi, kertoisitko meille, miten päädyit tekniikan alalle? No itse asiassa tekniikan ala oli aika selkeä, eli jo lapsuudessa ja nuoruudessa tekniikan innoitus lähti liikkeelle harrastuksista. Sain kaukoputken 11-vuotiaana ja sitten tutkin tähtitaivasta ja osallistuin Ursan tähtileirille. Ja kerroin jopa silloin vanhemmille, että minusta tulee isona astronautti. Eli olin hyvin määrätietoinen, että mihin suuntaan pitäisi lähteä. Ja itse asiassa silloin kasvoi se halu ymmärtää ja oppia maailmaa ja tutkia teknologiaa ja sitten myöskin luonnontieteet kiinnostivat valtavasti koulussa. Ja muistan vieläkin kohokohtia silloisen yläasteen fysiikan ja kemian harjoitustöistä, jotka toivat erilaisia oivalluksia ja olivat todella innostavia. Ja tietysti sitten tukea omille näkemyksille ja uralle sain aika paljon myöskin kouluaikana. Ja erityisesti pitää sanoa, että silloin se lukion rehtori näki sen innostuksen ja sai myöskin häneltä ajatuksia siitä, mitä kannattaisi lähteä opiskelemaan. Ja sitten lukiossa kuulinkin ensimmäisen kerran oppitunnit avaruudesta, kun tähtitieteen professori Esko Valtaoja piti meille luentosarjaa.
Ja itse asiassa niin kuin tuohon aikaan niin tyttöjen piti olla jotenkin poikkeuksellisen hyviä ja pärjääviä koulussa, jotta ylipäätään heille ehdotettiin tekniikan alaa. Ja teknologia-ala on edelleenkin tänä päivänä hyvin miehinen maailma. Ja viimeaikaiset tutkimuksetkin viittavat edelleenkin siihen, ettei naisia vieläkään rohkaista riittävästi tekniikan opintojen pariin. Ja kulttuuri ainakin omalla sektorilla on edelleenkin hyvin miehinen. Ja sitten meillä naisille niin teknologiaroolit näyttäytyvät vieläkin ehkä liian yksipuolisena. Mutta onneksi ajat on muuttumassa ja tänään kuullaan hienoja uratarinoita. Ja totta kai naisia houkuttelee myöskin teknologian piiriin oma kiinnostus teknologiaan, mutta myöskin urat, uramahdollisuudet ja erityisesti johtotehtävät totta kai kiinnostavat naisia. Mutta sen voisi sanoa, että kaikkein tärkeintä opiskeluaikana ja työelämässä on se, on löytää se ihminen tai ne ihmiset, jotka tukevat juuri sinua urallaan se. Eli tavallaan se, että yksin ei kuitenkaan pärjää ja se tuki on hyvä löytää. Yleensä se tulee sitä esihenkilöstä tai kollegoista, mutta se tuki on hyvä olla olemassa. Ja omalta osaltani siinähän sitten kävi niin, että päädyin opiskelemaan tekniseen korkeakouluun Otaniemeen sähkötekniikan osastolle radio- ja avaruustekniikkaa. Ja silloin vuosikurssilla aloitti noin 300 opiskelijaa, joista 6 oli naisia ja sitten niistä 6 naisesta vaan 3 suoritti loppututkinnon. Jos miettii sitä esimerkiksi sähkötekniikan korkeakoulun osuutta naisista, niin se on tänäkin päivänä pieni, eli noin 15% opiskelunsa aloittavista on naisia. Ja sitten tietysti kun itse olen saanut tukea urallaan, niin minut valittiin sähkötekniikan korkeakoulun alumniksi vuonna 2019 ja olen käynyt sitten kertomassa myöskin korkeakoululla omasta työurasta opiskelijoille ja kannustanut, rohkaissut nuoria opiskelemaan ja suunnittelemaan ihan aidosti sitä omaa työuraa, esimerkiksi sitten sähkötekniikan alalla. Ja itsekin voi sanoa, että varsin miehisessä teknologian maailmassa opiskelu ja työskentely on ollut välillä haastavaa ja se on vaatinut paljon työtä esimerkiksi uskottavuuden luomiseksi. Ja se on semmoinen asia, mihin varmaan meidän monien naisten pitääkin kiinnittää huomiota. Mutta ennen kaikkea mä näen nuorten naisten kannustamisen teknologian pariin todella tärkeäksi. Ja kun itse sain tukea nuorena, niin haluaisin itsekin sitä olla antamassa tämän päivän nuorille. Okei, tosi mielenkiintoista. Mitä haluaisit sanoa tekniikan alan työelämästä? Ehkä voisi sen sanoa, että tekniikkaa vielä tänäkin päivänä liittyy monenlaisia myyttejä ja hokemia. Että pitääkö meillä kaikilla olla tekninen koulutus tai pitääkö meidän jokaisen olla insinööri? Me nyt Heidin kanssa ollaan, mutta tavallaan se, että pitääkö olla insinööri, jos haluaa olla teknisellä alalla töissä? No ei tietenkään tarvitse olla. Tai on olemassa myytti siitä, että kyber on pelkkää koodaamista. Näin se ei ole, vaan se on paljon muutakin, kuten esimerkiksi viestintää ja asiasta kertomista. Ja osittain Suomessa kyllä valitsee ehkä vanhakantainenkin ajattelu siitä, että tarvitaan jotenkin ihmeellisiä uratekoja, että tekniikan alalla pärjää. Sekään ei pidä paikkaansa. Ja mä uskon kuitenkin, että tekninen toimiala ja yritys ja yritykset ovat tunnistaneet tarpeen naisten osaamiselle ja rekrytoinneille, mutta sitten välttämättä yleinen käsitys ja sitten yritysten arvot eivät vielä ehkä tänäkään päivänä tue sitä. Ja se, ettei naisia kiinnostaisi urateknologian ala, ei pidä paikkaansa, niin kuin me tänäänkin tullaan näkemään. Monia kiinnostaa. Ja sitten tietysti se opiskelu on tärkeää, kun siinä vaiheessa, kun lukiossa kirjoitetaan vaikka pitkä matematiikka ja siinä tarvitaan opastusta niille kaikille nuorille, että minkälaisia ovia se avaa. Ja sitten tietysti ennen kaikkea haluaisin sanoa sitä, että omia unelmiaan kannattaa tavoitella myöskin työelämässä. Ja omalla kohdalla se sen lapsuudessa lausuttu unelmaura astronautista pääsi kuitenkin aika lähelle. Ja silloin opintojen ohella niin tein töitä myöskin teknillisessä korkeakoulussa ja sitten sitä kautta pääsin osana suomalaista ryhmää mukaan tämmöiseen kansainvälisen antimateriaa ja tuttavallisesti pimeää ainetta tutkevaan projektiin
Ja tämän projektissa antimateriaalin havaitseminen, siihen rakennettiin laite, joka sitten sijoitettiin viimeiselle sukkulalennolle tuonne Mir-avaruusasemalle. Ja pääsin mukana ihan alusta saakka. Tätä laitetta testattiin CERNissä, Sveitsistä. Ja sitten lopulta olin NASAlla töissä koko sen sukkulalennon ajan Kennedy Space Centerissä. Ja sitten varmistin sitä dataa, joka siirtyi avaruudesta maahan. Että oli todella huikea kokemus. Ja musta vieläkin, kun kuuntelin astronauttien aamuherätystä, mitä biisejä siellä soiteltiin. Ja sitten mä ajattelin, että tämän lähemmäs en nyt varmaan suomalaisena naisena tule pääsemään unelmieni uraa ja sitten päätin jättää sitten teknisen korkeakoulun taakseni. Ja korkeakoulun jälkeen päädyin telehallintokeskukseen radiotaajuussuunnittelijaksi ja sitä myötä olenkin sitten pysynyt liikenne- ja viestintäministeriön hallinnon alalla sen yli 20 vuotta, mitä Heidi mainitsi. Ja siellä telehallintokeskuksessakin olin yksikön ensimmäinen naispuolinen taajuussuunnittelija ja alkukin oli varsin vauhdikas, eli suurin osa silloin työyhteisöstä lähti melko pian maailman radiotaajuuskonferenssiin ja minulle sitten lätkäistiin työtehtävät pöydälle, mutta siitäkin sitten selvittiin. Ja erityisesti sitten liikenne- ja viestintäministeriön hallinnon alla minua on pitäneet erittäin mielenkiintoiset johtamisen työtehtävät, joita on tehnyt vajaa 20 vuotta. Ja näistä tehtävistä, johtamisen tehtävistä ei ole teknisiä haasteita puuttunut ja näyttää siltä, että ei puutu tulevaisuudessakaan. Ja olen saanut olla mukana esimerkiksi toteuttamassa maanpäällisten TV-toiminnan siirtämistä aikoinaan analogista digitaaliseen ja olen myöskin nähnyt matkaviestinverkkojen muutoksen ja miten 2G-verkoista nyt sitten varmaan Marjalta kuullaan, siirrytään kohti 6G-verkkoja ja olen nähnyt, miten kyberturvallisuus rakentuu koko yhteiskunnan peruspilariksi ja nyt seuraan sitten esimerkiksi todella tarkkaan, että mitä nousevia teknologioita tässä syntyy, kuten tekoäly ja kvanttiteknologia, että kyllä minunkin pöydälläni teknologia näkyy melkein päivittäin. Sä oot, Kirsi, sanonut, että tekniikan osaaminen on voimavara. Mitä se tarkoittaa? Joo, näin on tullut sanottua. Mun mielestä tekniikan opiskelu ja siitä saatavat eväät ja sekä se taito hahmottaa, mihin teknologia tulevaisuudessa kykenee, on todella tärkeitä. Et sen takia tekniikan osaaminen on voimavara, että me voidaan luoda esimerkiksi kestävämpää ja puhtaampaa ympäristöä, vaikka energiatuotantoa kehittämällä. Tekninen osaaminen on myös vahvasti mukana tulevaisuuden älyliikenteessä, älykaupunkiratkaisussa tai muissa innovaatioissa, joita meidän tulee edistää ja viedä eteenpäin. Ja mä oon aina sanonut, että jos haluaa olla muuttamassa yhteiskuntaa ja visioimassa tulevaisuutta, teknologinen osaaminen on ihan välttämätöntä. Ja tietysti sitten aikanaan niin asenne ja arvomaailma on myöskin muuttunut tekniikan parissa ja ovat niin kuin itselle antaneet uskoa ja sinnikkyyttä ja sitä uteliaisuutta, että itse asiassa kaikki asiat on opittavissa, jos vaan niin kuin omaa tahtoa riittää riittävästi. Ja tämä on kantanut aika pitkälle, että lähes koko ajan munkin pöydällä on asioita, joita pitää opetella ja uuden opettelemista on tullut elämäntapa. Ja tuossa meidän sisäisessä yhdessä palaverissa yksi henkilö meiltä kysyi, että miten pääsit pääjohtajaksi, niin silloin sanoin, että se on vaatinut kovaa työtä, opettelemista ja vähän onnea ja myöskin tukea. Ja tietysti tekniikan opiskelusta tulee myöskin sellainen taito, joka antaa varmuutta tarttua uusiin asioihin eikä pelkää tarttua vaikeisiinkaan tehtäviin. Ja mun mielestä myöskin niin kuin elinikäinen oppiminen on nykyyhteiskunnan vaatimus, jonka äärellä me kaikki ollaan. Ja nykyisessä tehtävässä olen päässyt todella merkittävään yhteiskunnalliseen murrokseen mukaan, joka muun muassa koostuu tulevaisuuden liikenteestä, liikkumisen palveluista tai kokonaisvaltaisesta liikennejärjestelmästä. Ja itselleni on tosi tärkeää sitä, että haasteita löytyy ja ratkottavia ongelmia löytyy, koska se pitää ikään kuin hereillä ja antaa sille omalle työlle vielä suuremman merkityksen.
Ja ehkä juuri tämä merkityksellisyys ja tulevaisuuteen näkeminen ja tuen antaminen antaa merkitystä enemmän. Ja tämä on se juttu, minkä takia mä toivotan kaikki naiset ja te opiskelijat siellä, joita tätä kuuntelette, tervetulleeksi tähän tekniikan kiehtovaan ja todella mielenkiintoiseen maailmaan. Kiitos Kirsi, kiitos tästä todella mielenkiintoisesta tarinasta. Kiitos Heidi, oli mukava osallistua. Kiitos kun tulit. Kiitos, ja kun olet järjestänyt tämän tilaisuuden meille. Seuraavaksi kuulemme Oulun yliopiston tutkimusjohtaja Maria Matti-Mikko-Bluun uratarinan ja ajatuksia. Maria toimii Infotech Oulun Focus-instituutissa tutkimusjohtajana sekä 6G-lippulaivassa sääntelystä ja kestävyydestä vastaavana johtajana. Maria on väitellyt tekniikan tohtoriksi kognitiivisista radiotekniikoista sekä filosofian tohtoriksi sidosryhmäanalyysistä tietoliikennetekniikan ja tuotantotalouden aloilta. Ole hyvä, Maria. Hei, olen Maria Matti-Mikko-Bluu. Haluan jakaa kanssanne uratarinani monitieteisestä tutkimusmatkasta tietoliikenteen tulevaisuuteen. Miettiessäni, miten päädyin tekniikan alalle, on palattava menneisyyteen. Olen aina pitänyt loogisesta ajattelusta ja asioiden välisestä yhteyksistä sekä järjestyksestä. En tosin samalla tasolla kuin kuuluisa belgialainen etsivä, josta luin tarinoita nuorena. Ala-asteella esiinnyin mielelläni itse keksityissä koulunäytelmissä. Pohjoisen kyläkoulussa äidinkielen tunnit keskittyivät esiintymiseen ja tarinoiden luomiseen. Laskin päässäni kirjepapereiden alennushintoja ja silmukoiden määriä kutimissani. Teini-iässä iski ujous. Silloin löysin iloa ompelusta ja kirjeiden kirjoittamisesta englanniksi. Koulussa innostuin matematiikasta, fysiikasta ja kielistä. Niissä oppiaineissa koin onnistumisen iloa. Tältä pohjalta valitsin lukion jälkeen diplomi-insinöörin opinnot Oulun yliopistossa. Silloin en tiennyt, mitä kaikkea tekniikan ala tarjoaa, sillä maaseudulla insinöörit olivat harvinaisia, diplomi-insinööreistä puhumattakaan. Tosiasiassa seurasin isoveljeni perässä tekniikan alan yliopisto-opintoihin Ouluun. Opiskelujeni aikana 90-luvun lopulla elettiin matkaviestinnän huimaa nousukautta. Meillä kaikilla oli kiire valmistua ja mennä töihin. ICT-ala trendasi ennen näkemättömällä tavalla ja vauhdilla. Toisen sukupolven matkaviestinverkot valtasivat maailman. Niitä tutkittiin, kehitettiin ja valmistettiin Oulussa. Halusin mukaan tähän menestystarinaan. Opiskeluaikana työskentelin kesäteollisuudessa ja talvet yliopistolla. Jonkinlaisena väliratkaisuna menin teknologian tutkimuskeskuksen VTT:lle tutkimaan ja kehittämään tulevaisuuden tietoliikenneratkaisuja läheisessä yhteistyössä teollisuuden ja sääntelyviranomaisten kanssa. VTT:llä vierähtikin tutkimusmatkastani ensimmäiset 15 vuotta. Olen itse yhdistänyt tietoliikennetekniikan ja tuotantotalouden oppeja tulevaisuuden matkaviestintäjärjestelmien kehityksessä. Oma monitieteinen tutkimusmatkani on kohdistunut erityisesti radiotaajuuksiin, joiden käyttö on tarkasti säänneltyä, mikä puolestaan vaikuttaa alan markkinoihin. Viimeaikaisin työni on ollut yhdistää kestävän kehityksen tärkeät teemat ICT-alaan ja erityisesti tulevaisuuden 6G-järjestelmiin. Tämä työ on vasta alussa ja vaatii suurta ajattelumallien muutosta. Työskentelen tällä hetkellä tutkimusjohtajana Oulun yliopiston Infotech Focus-instituutissa, joka edistää tutkimusta digitalisaation ja älykkään yhteiskunnan fokusalueella. Työskentelen myös 6G-lippulaivassa kestävän kehityksen ja sääntelyasioiden parissa. ICT-ala vei minut heti mennessään. En osaa kuvitella kiehtovampaa toimintaympäristöä. Tai juuri mielikuvitusta tämä työ on vaatinut, sillä langatonta tietoliikennettä on vaikea nähdä. Olen hankkinut 2 tohtorin tutkintoa samasta aihepiiristä, radiotaajuuksien yhteiskäytöstä.
ensin tietoliikennetekniikan alalta siitä näkökulmasta, mitä teknisiä ratkaisuja mahdollistaa useiden radiojärjestelmien toimimisen samoilla taajuusalueilla. Tämän jälkeen tuotantotalouden alalta sidosryhmäanalyysin kautta tuomalla näkemyksiä siihen, miten ratkaisujen kehittämisessä tulisi huomioida eri sidosryhmien vastakkaiset näkemykset ja vaatimukset. Asia ei ratkennut kerralla, eikä se ole vieläkään valmis. Monitieteisyys on osa identiteettiäni. Se vaatii paljon, mutta antaa vielä enemmän. Monitieteisyys pakottaa perehtymään asioihin ja esittämään ne ymmärrettävässä muodossa eri koulutustaustasta tuleville ihmisille. Monitieteisyys myös pakottaa selventämään käsitteet ja erottamaan oleellisen, mitä oikeasti haluan kertoa ja kenelle. Ja kerrottavaa on niin paljon. Onpa tutkimusmatkoiltani tullut kotiin tuliaisena myös uusioperhe Kanadasta. Tämä on osoittautunut toimivaksi keinoksi houkutella ulkomaisia avainhenkilöitä Suomeen. Voin suositella. On oikeasti harmittava tosiasia, että naisten osuus tekniikan aloilla ja erityisesti ICT-alalla on kovin alhainen. Se oli sitä jo yli 20 vuotta sitten, kun itse siirryin työelämään, ja on yhä. Näistä harvoista naisista osa vaihtaa alaa matkan aikana. Vielä pienempi on naisten osuus alan johtotehtävissä. Aika ei ole ratkaissut tätä ongelmaa. Lasikattoja rakennetaan yhä, vaikka niitä tulisi rikkoa. Vahvat valtarakenteet muuttuvat hitaasti. Vuosikymmeniä jatkunut miehinen toimintakulttuuri vitseineen ja saunailtoineen vaatii tuuletusta. Nykytilan hiljainen hyväksyntä on kehityksen jarru, ja siksi meillä kaikilla on paljon tehtävää juuri nyt. Urani aikana töitäni on kopioitu ja esitetty toisten nimissä. Tutkimustani ei ole pidetty tarpeeksi tieteellisenä edes kahden tohtorin tutkinnon jälkeenkään. Osaamistani on kyseenalaistettu ja päälläni puhutaan. Monitieteinen lähestymistapani ei ainakaan ole helpottanut tilanne. En ole riittävän tätä, itsekään en aina tiedä mitä. Erilaisuus jopa ärsyttää. Olen usein kokouksissa ainoa nainen. En vaadi erityiskohtelua, mutta silti usein minut hiljennetään. Tuon kuitenkin keskusteluihin erilaisen näkökulman. Kasvoni tai etäaikana ääneni jäävät mieleen. Usein myös viestini jäävät mieleen. Kokousten dynamiikat kuitenkin vaihtelevat paljon, ja huippuporukassa on aivan mahtavaa innovoida yhdessä ja onnistua yhdessä. Puheenjohtajilla on tässä tärkeä rooli yhdenvertaisen toimintakulttuurin edistämisessä. ICT-alalla ja muilla tekniikan aloilla on valtavasti työtehtäviä, jotka vaativat moninaista osaamista. On tärkeää löytää omat vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet ja pystyä hyödyntämään niitä. Olen tehnyt pitkän uran projektipäällikkönä heti diplomi-insinööriksi valmistumisen jälkeen oman tutkimustyöni rinnalla. Monet tuntemistani huippuprojektipäälliköistä ovat naisia. Asioiden järjestely kiehtoo minua yhä. Erityistä iloa saan uusista ja yllättävistä osaamisyhdistelmistä. Sellainen oli esimerkiksi sidosryhmäanalyysin tuominen langattomaan tietoliikenteeseen toisessa väitöskirjassa. Lankojen pitäminen käsissä on haastavaa, mutta erittäin palkitsevaa, kun monitieteisen ja organisaatiorajat ylittävän yhteistyön tuloksena teemme ensimmäisenä maailmassa aivan uusia asioita, jotka kiinnostavat laajasti. Tänä päivänä esiinnyn työssäni paljon enemmän kuin ala-asteen näytelmissä. Ompelen yhä vaatteita, kuten teini-ikäisenä, erityisesti esiintymisvaatteita. Lasken yhä päässäni, mutta alennusprosenttien sijaan lähinnä budjetteja ja megahertsejä. Kirjoitan yhä paljon, mutta kirjeiden sijasta erityisesti tieteellisiä julkaisuja, kontribuutteja eri foorumeille sekä projektisuunnitelmia. Luen myös paljon. Etsivä tarinoiden sijaan viittejä, raportteja ja lehtiartikkeleita.
Kansainvälisyys on elinehto ja kielitaitoa tarvitaan. Teknologia on kansainvälistä. Yleisin kieli työssäni on ei äidinkielenä puhuttu englanti. Se poikkeaa aika paljon siitä kanadan englannin kielestä, jota kuulen kotona. Koulutus antaa vahvan selkänojan. Oman osaamisen jatkuva kehittäminen ja uudelleen suuntaaminen muutoksen keskellä korostuu entisestään. Ja kaikilta, ihan jokaiselta oppii koko ajan jotakin. Myös niistä hankalimmista tilanteista. Jos ei muuta, niin ainakin sen, miten ne itse kannattaisi toimia toisia kohtaan. Hyvien yhteistyökumppaneiden ja tuen merkitystä ei voi koskaan korostaa liikaa. Ja tärkeimmät tukijani tällä alalla ovat usein miehiä. On erittäin tärkeää löytää hyvät yhteistyökumppanit sekä omasta organisaatiosta että ulkopuolelta. Yksin ei saa huipputuloksia aikaan, vaan monimutkaisten asioiden ymmärtäminen ja uusien asioiden kehittäminen vaatii useita viisaita päitä. En olisi tässä kertomassa teille uratarinaani, ellen olisi itse saanut tukea niin monilta ihmisiltä urani eri vaiheista. Kiitos siitä. On yhteinen haasteemme tehdä teknologia-aloista houkutteleva naisille. Olen kertonut omasta tutkimustyöstäni koululaisille, oikeuskanslerille, eri maiden suurlähettiläille, yritysedustajille, hallinnoille, Euroopan parlamentin valiokunnalle, suurelle yleisölle, eri alojen asiantuntijoille ja tutkijoille sekä perheenjäsenille ja ystäville, välillä ehkä liikaakin. Mutta nämä kohtaamiset muistuttavat minua joka kerta, kuinka kiehtovaa työtä tulevaisuuden teknologian parissa saan tehdä. Minun otetaan yhteyttä ympäri maailmaa ja kysytään näkemyksiäni osaamisalueideni aiheista. Päivystävän dosentin työ on yksinkertaisesti kiehtovaa. Uran mahdollisuudet teknologia-aloilla ovat rajattomat. Esimerkiksi kestävyyshaasteiden ratkaiseminen vaatii täysin uutta ajattelutapaa. Ja tämä työ on vasta alussa. Tulevaisuudessa työtehtävät muuttuvat yhä enemmän. Tekoäly automatisoi monia töitä. Oman osaamisen tunnistaminen ja jatkuva kehittäminen korostuvat entisestään. Naisten osuuden lisääminen tekniikan alan opiskelijoissa on kaiken lähtökohta. Siitä puhuttiin jo yli 25 vuotta sitten, kun itse hakeudun opiskelemaan. Alan opinnot ovat tie äärettömän kiinnostaviin työtehtäviin. Sen lisäksi on kaikkien tekniikan aloilla toimijoiden vastuulla luoda toimintaympäristö, jossa monimuotoisuus on normaalia. Sillä juuri monimuotoisuus ja erilaisuus ovat voimavaroja. Olen itse valinnut erikoisen monitieteisen tutkimuspolun tietoliikennetekniikan tulevaisuuteen miehisessä maailmassa. Ja toivon, että sinäkin uskallat seurata unelmiasi. Hyvää naistenpäivää! Kiitos Maria tästä todella kiehtovasta uratarinasta. Inspiroivaa minun mielestä. Minkälaista on luoda uraa kyberturvallisuuden parissa? Entä minkälaisista vahvuuksista alalla on ollut hyötyä? Siitä kuulemme Women for Cyber Finlandin perustajalta Noora Hammarilta. Ole hyvä, Noora. Hei kaikki ja oikein hyvää naistenpäivää myös omasta puolestani. Mä oon Noora Hammar, Women for Cyber Finlandin perustaja sekä aktiivinen toimija Suomen kyberturvayhteisössä. Kellään, niin yrityksillä kuin muillakaan, ei ole varaa olla laittamatta kaikkia peliin ja olla hyödyntämättä toista puolta voimavaroistamme, eli meitä naisia. Tämä pätee varsinkin, kun kyse on kyberturvallisuudesta. Kun mä olin nuori, mä en aina tiennyt kuka tai mitä musta tulee tai missä mä oon hyvä. Ja mä en todellakaan tiennyt, miten mä tuun työkseni tekemään. Oli vielä niin paljon koettavaa, nähtävää ja opittavaa, niin maailmasta kuin omasta itsestä. Kyber- tai tietoturvallisuutta ja siihen liittyviä harmaan eri sävyjä ei opetettu siihen aikaan peruskoulussa. Tämä tarkoitti, että nuorempana tiennyt, että on olemassa ala, joka tarjoaa monipuolista tekemistä ja jossa pääsee hyödyntämään omia vahvuuksiaan. Olen kuitenkin aina tiennyt, että haluan olla niin sanotusti hyvien puolella, auttaa ja olla ratkaisemassa haasteita, yrittää vaikuttaa, tehdä asioista himpun verran parempia. Mä olin ala-asteelta yläasteelle koulukiusattu.
Tämä rankka ajanjakso tuntui loputtomalta ja se saikin mut lopettamaan koulunkäynnin kesken, sillä henkinen kantti ei yksinkertaisesti enää riittänyt. Silti kyseinen, joskin rankka ajanjakso opetti kokemuksena sisukkuutta, itsenäisyyttä ja yksinpärjäämistä. Se opetti myös nopeaa sopeutumista uusiin muuttuviin tilanteisiin, ihmistuntemusta, tietynlaista intuitiivista varovaisuutta sekä nopeaa reagointia haastaviin tilanteisiin. Kokemus sai mut päättämään, että jatkossa mä toimin hyvien puolella. Jo se, että tietää, mitä haluaa edustaa, mikä itseä kiinnostaa ja minkälaisia asioita haluaa olla mukana edistämässä, auttaa tarpeeksi luomaan itselleen sen oman tiekartan, jota kokemukset niin elämässä kuin työrintamalla auttavat rakentamaan eteenpäin. Kyberturvallisuus on ala, joka pitää sisällään moninaiset taustat omaavia ihmisiä. Mä tiedän entisen leipurin, joka nykyään on raudankova kyberturva-alan ammattilainen. Olen kuullut tanssiasta, joka sitten siirtyi tietoturvan pariin. Tunnen ATK-harrastelijan, joka nykyään on Suomen tunnetuimpia tietoturva-asiantuntijoita myös kansainvälisellä tasolla. Ajan mittaan huomasin, miten nuorena läpikäydyt, joskin tuskalliset kokemukset jalostivat itsessäni niitä vahvuuksia, joista sittemmin olen urallani kyberturvallisuuden parissa erilaisissa työtehtävissä hyötynyt. Näihin lukeutuvat kyky omaksua nopeasti uutta, hyvät verkostoitumistaidot, kyky hahmottaa kokonaisuuksia sekä hyvät ja selkeät kommunikaatiotaidot. Itse kyberturvallisuuden ala tarjoaa monipuolisia mahdollisuuksia ihan kaikille taustoista riippumatta. Eniten ratkaisee halu oppia uutta, mielenkiinto itsensä kehittämiseen sekä periksi antamattomuus. Ja mä puhun nyt asenteesta, joka on meissä jokaisessa sisäänrakennettuna. Kaiken muun voi oppia. Oman kokemukseni mukaan alan rooleja kaikkia yhdistää roolista riippumatta kaksi tärkeää tekijää, kommunikaatio ja taito työskennellä yhdessä. Mä en aloittanut omaa uraani suoraan kyberturvallisuuden parissa, vaan se alkoi aikanaan pankissa, ihan sieltä kassapalveluista. Ajan mittaan pääsin asiakaspalvelupuolelta niin sanottujen sisäisten toimintojen puolelle ja tein töitä yksityispankkipalveluiden parissa. Asia johti toiseen ja pian löysin itseni rahanpesutorjunnan yksiköstä, jossa toimin asiantuntijatehtävissä. Alkoi tuntua, että työpanoksella oli nyt enemmän merkitystä. Myöhemmin, oltuani tehtävässä jonkun aikaa, päätin ottaa riskin ja hakea sisäisessä haussa tehtävään, jonka päävastuuna oli kehittää vahvan sähköisen tunnistautumisen ratkaisuja, joita käyttävät miljoonat suomalaiset. Sain tehtävän. 4 vuotta hurahti niin regulaation, tietoturvan, sovelluskehityksen, autentikaation, tietoturvatestaamisen, taustajärjestelmäkehityksen, prosessikehityksen, markkinoinnin ja viestinnän parissa. Mahtuu ajanjaksoon myös yksi burnout ja haluankin tällä viestiä, ettei kukaan meistä ole yli-ihminen. Ennen kuin lopetin yli 13 vuotta kestäneen urani pankissa, ehdin vielä toimia pohjoismaisella tasolla vastaten niin pankin työntekijöiden kuin suurasiakkaiden tietoturvatietoisuudesta, kuin myös vanhempana asiantuntijana pankin kyberturvallisuudesta vastaavassa yksikössä. Tämän jälkeen aloitin työt SOKissa, eli tietoturvavalvomossa, jossa vastasin 12 analyytikon päivittäisistä tekemisestä, varmistaen muun muassa sen, että heillä on kaikki tarvittava työssään suoriutumiseen, jotta yritykset, joiden IT-ympäristöjä valvoimme reagoiden havaittuihin tietoturvapoikkeamiin, voisivat luottaa osaamisemme tasoon. Nykyään toimin konsulttina, jossa pääsen auttamaan erilaisissa asiakasprojekteissa monipuolisen taustani ansiosta. Olemme tiimini kanssa saaneet juuri äskettäin loppuun erityisen tärkeän projektin, toimialojen kyberturvallisuuden kypsyysselvityksen, jonka eteen teimme töitä koko viime vuoden. Selvitys toteutettiin osana Huoltovarmuuskeskuksen digitaalinen turvallisuus 2030-ohjelmaa, joka pyrkii vahvistamaan elinkeinoelämän ja yhteiskunnan keskeisten toimijoiden kykyä torjua kyberuhkia ja selvitä kyberhäiriötilanteista. Kun ymmärtää tarpeeksi eri osasten roolin kokonaisuudessa, ymmärtää sen, miten kaikki toisiinsa isossa kuvassa linkittyvät osaset eivät yksistään voi toimia. Me kaikki tällä alalla olemme kokonaisuuden tärkeitä osasia, joita ilman kokonaisuus ei toimisi yhtä hyvin tai tehokkaasti. Kaikkien osaamista tarvitaan taustoista ja lähtökohdista riippumatta. Me kaikki tuomme kokemuksellamme ja näkemyksellämme pöytään asioita, joita ilman kokonaisuus jäisi vajaaksi. Meillä ei todellakaan ole varaa olla käyttämättä toista puolta voimavaroistamme, eli meitä naisia. Meillä ei ole varaa olla tukematta naisia löytämään alalle, sillä ala on riippuvainen osaajista sukupuoleen katsomatta.
Ilman riittävää määrää osaajia me emme voi luottavaisin mielin sanoa, että kyberturvallisuuden taso on riittävä nyt ja tulevaisuudessa. Meillä kaikilla on omat vahvuutemme, jotka ovat jalostuneet meissä omien kokemustemme myötä ajan saatossa. Olemme myös väistämättä kaikki erilaisia, tullen erilaisista lähtökohdista, tuoden mukanamme näkökulmia, ajatuksia ja kokemuksia. Monimuotoisuus onkin voimavara, josta hyödymme jokainen, mikäli ymmärrämme sen merkityksen. Vuosien varrella monet tutkimukset ovatkin osoittaneet monimuotoisten tiimien olevan muun muassa luovempia ja tuotteliaampia. Tämä on ala, jossa pääsee hyödyntämään omia vahvuuksiaan ja vaikuttamaan omalla työpanoksellaan lopputulokseen. Lisäksi alalla tekeminen on mielekästä, sillä me alan ammattilaiset teemme kaikki taustalla töitä sen eteen, että tuotteet, järjestelmät ja palvelut olisi toimivuutensa lisäksi turvallisia kaikille käyttää, ja jotta päivittäinen elämä voisi jokaisella jatkoa mutkitta. Muuttuvassa, yhä enemmän digitalisoituvassa maailmassa meillä kaikilla riittää opittavaa, ja tärkeintä onkin halu pysyä mukana ja oppia, kehittää omaa osaamistaan eteenpäin ja hyödyntää omia vahvuuksiaan niille soveltuvissa työtehtävissä. Kyberturvallisuus on ala, jossa pääsee tekemään asioita yhdessä ihmisten kanssa, joiden tavoitteena on tehdä asioista parempaa. Ja se motivoi. Oikein hyvää naistenpäivää. Muistetaan olla rohkeasti ylpeitä osaamisestamme. Kiitos Noora. Entä mitä sanoo vuoden 2022 TIVI-vaikuttajaksi valittu Voima Venturesin toimitusjohtaja Inka Mero naisten potentiaalin hyödyntämisestä? Inka Mero on yritysjohtaja, kolumnisti, hallitusammattilainen ja startup-sijoittaja. Hän on toiminut teknologia-alalla yli 25 vuotta, niin sijoittajana ja hallituksissa kuin operatiivisissa johtotehtävissä. Vuonna 2019 Mero perusti tieteeseen ja syväteknologiaan sijoittavan pohjoismaisen pääomasijoitusrahaston Voima Venturesin, joka on sijoittajana jo 33 tiedelähtöisessä kasvuyhtiössä. Talouselämä-lehti on arvioinut Inkan yhdeksi Suomen merkittävimmistä bisnespäättäjistä. Ole hyvä, Inka. Kiitos oikein paljon. Ja hyvää huomenta tai aamupäivää kaikille ja erinomaisen hyvää naistenpäivää. Ennen kaikkea kaikille naisille, mutta myös kaikille naistoimijoiden ja naisten tukijoille ja sponsoreille. Niitä työelämässä erityisesti tarvitaan. Mun aihe on tosi kokonaisvaltainen tänään. Mä puhun diversiteetistä ja mikä sen merkitys on ja miksi itse asiassa meillä on todella iso systeeminen ongelma, koska melkein 50% meidän kansallisesta potentiaalista on hyödyntämättä. Erityisesti sitähän me tarvittaisiin teknologia-aloille. Ja mä aloitan tämän ihan lyhyesti vähän kertomalla Voima Venturesista, joka on mun ja mun kanssaperustajien perustama pääomasijoitusrahasto. Meidän missiona on auttaa kunnianhimoisia startup-yrittäjiä ja perustajia skaalaamaan ratkaisuja ihmiskunnalle, planeetalle ja teollisuudelle. Ja mitä tämä tarkoittaa? Muutama ihan tämmöinen esimerkki yrityksistä, mihin me ollaan sijoitettu viime aikoina. Meidän ensimmäinen tämmöinen full female founder tiimi, johon sijoitettiin, on Tampereen yliopiston tutkijatiimi, joka kehittää kantasoluplatformia sarveiskalvosokeuden hoitoon. Me ollaan sijoitettu ruotsalaiseen tällaiseen biopohjaisia membraanifilttereitä kehittämään Selfioniin, joka tuo sitten ratkaisuja, kestäviä ratkaisuja tähän merkittävään energiamurrokseen ja vetytalouteen, mitä ollaan nyt ratkaisemassa. Ja toisaalta ruoan tulevaisuuden osalta sijoitettu muun muassa tämmöiseen yhtiöön kuin Eniferbio, joka taas kehittää täysin uudenlaista proteiinia biotalouden sivuvirroista. Mutta on meillä sitten niin kuin kuluttajaelektroniikkaakin. Nuku on oululaisten tiimin perustama yritys, jossa sitten muun muassa Ouran perustajat on mukana ja kehittävät tämmöistä sensorialustaa, jonka missiona on opettaa kaikki alle 3-vuotiaat lapset nukkumaan. Eli ainakin kahden pojan äitinä suuresti näen siinä potentiaalia.
No miksi mä toin näitä esimerkkejä on se, että oikeastaan se, mikä on aina ajanut mua työelämässä, on ollut tietyllä tavalla niin kuin merkitys ja tarkoitus. Ja nämä 33 yritystä, missä me ollaan tällä hetkellä sijoittajana, niin ne kontribuoivat todella merkittävästi YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Ja tämä on itse asiassa yksi sellainen asia, jota jokaisen on hyvä pohtia. Että meillä on keskimäärin hyvin vähän aikaa ratkoa isot yhteiskunnalliset ja ympäristöön liittyvät haasteet. Ja ehkä se vaikuttavin keino voikin olla siellä kasvuyritys- ja teknologiasektorilla. Koska miksi naisia ja osaajia kasvuyrityksiin tarvitaan, se liittyy siihen, että nämä ratkaisut pitää saada markkinalle nopeasti. No, mä oon oman työurani tosissaan tehnyt 25 vuotta teknologia-aloilla, eikä se todellakaan ole aina ollut kauhean helppoa. Mä aina sanon mun tutkijatutuille ja fysiikan tohtoreille, että mulla oli valinnaisena koulussa kotitalous, kuvaamataito ja käsityöt. Äitini halui leipoa minusta opettajaa, mutta sitä ei siis tullut. Ja jotenkin päädyin sitten kaupallisen urapolun kautta teknologia-alalle. No, sitten on tullut tehtyä töitä monenlaisessa roolissa. Ja sitten tänä päivänä jotenkin koen, että olen äärimmäisen etuoikeutettu. Voin nostaa naisyrittäjiä, voimme tukea naislähtöistä tutkimusta, tuoda naisia pääomasijoitustoimialalle, mutta nämä luvut muuttuu äärimmäisen hitaasti ja sen takia olen tässä, tarvitsen kaikkien teidän apua. No, nyt puhutaan tästä potentiaalista, niin mä aloitan tämmöisestä isosta kuvasta, että Suomihan on niinku todella haasteellisessa vaiheessa. Meillä on jollain tavalla niin kuin vielä toimiva hyvinvointiyhteiskunta, mutta toisaalta se narratiivi on hieman rapistumassa. Ja kaikki tietää, mistä eduskuntavaalit tällä hetkellä, mihin se tematiikka pureutuu. Meidän turvallisuuteen ja toisaalta siihen kestävään kasvuun, kuinka valtion talous tasapainotetaan. No, tässä taustallahan on isot megatrendit ja mikä tätä niin kuin teknologiasektoria tällä hetkellä, mikä siihen vaikuttaa on oikeastaan se, että tämä ympäristökriisi on täysin käsin kosketeltava ja jos me mietitään seuraavaa 10 vuotta, niin me tullaan näkemään aika 5-10 vuoden sisällä, että todellakin meidän lapset, mutta myös erilaiset asiantuntijat ja ihan niin kuin reaalifaktat ympäristöstä tulee haastamaan sitä, miten me kulutetaan, miten me liikutaan, miten yritykset toimii, mikä on meidän hiilijalanjälki, kädenjälki ja se on todella monimuotoinen haaste ja se tulee vaikuttamaan joka ikiseen bisnekseen. Ja nyt oikeastaan ne ainoat ratkaisut, millä me voidaan nämä isot haasteet ratkoa, tulee teknologiasta. Että ei voi olla oikeastaan enää sellaista ajattelua, että miksi menisin teknologiasidonnaisille toimialoille. Teknologia tulee joka ikiselle toimialalle. Samaan aikaan meillä on erittäin nopeasti vanheneva väestö, itse asiassa Suomessa Euroopan nopeiten vanheneva väestö. Ja sitten samaan aikaan jokaisella yrityksellä on sellainen haaste edessä, että mistä löytää osaajia. Ja todellisuudessa nuoret osaajat, huippuosaajat ja naisosaajat, kaikki hakeutuvat todennäköisemmin merkityksellisimpiin yrityksiin. Ja tässä niin kuin se konteksti tämän päivän potentiaali hyödyntämiseen. No, teknologiasta kun puhutaan, niin pitäisi aina ajatella, että se ei ole vaan niin kuin digitalisaatiota tai kyberiä tai uusia materiaaleja tai jotain muuta. Voisi ajatella näin, että viimeisen 50 vuoden aikana on kehitetty merkittäviä fundamenttiteknologioita, jotka tulee niin kuin nyt viime vuosien aikana ja tulevaisuudessa näkymään yhteiskunnassa eri toimialoilla. Hyviä esimerkkejä tästä on niin kuin kestävään kehitykseen perustuvat materiaalit. Muoti kuormittaa valtavasti ympäristöä, erilaiset öljypohjaiset tuotteet, kemian teollisuus, muoviteollisuus. Näihin tulee uusia vaihtoehtoja. Lääketiede on ottanut merkittäviä harppauksia eteenpäin. Meidän täytyy samaan aikaan ratkoa ruoan kestävä ja energian kestävä kehitys. Ja toisaalta sitten miettii myös sitä, että koko tämä niin kuin kvantum-aika on tulossa hyvin nopeasti osaksi todellisuutta. Ja totta kai siis nämä on omalla tavallaan niitä jäävuoren huipun alla olevia uusia asioita, jotka tulee olemaan niin kuin erittäin konkreettisesti jokaisen meidän elämässä läsnä seuraavan 10 vuoden aikana. Vähän niin kuin digitalisaatio ja älypuhelimet ovat viimeisen 20 vuoden aikana. No, miten me lähestytään tätä? Me katsotaan tätä niin kuin opportunityjen ja mahdollisuuksien kautta. Eli me sijoitetaan yrityksiä, jotka ratkoo kestävän kehityksen, vihreän siirtymän, eksponentiaalisen terveysalueen tai sitten ylipäätänsä niin kuin tuo tämmöisiä maailmaa murtavia ja muuttavia ratkaisuja, jolla sitten voidaan ajatella, että päästään positiivisempaan planeetan tasapainoon, luodaan tasa-arvoa ja hyvinvointiyhteiskunnassa tai ratkotaan sitten vaikka fotosynteesi, jos se on se, mikä täytyy ratkoa.
No mitä sitten osaajat ja diversiteetti? Niin Suomen kannalta yhtälö on todella yksinkertainen. Meillä on todella haastava tuottavuuskehitys. Käytännössä sitten finanssikriisin jälkeen meidän kansantalouden tuottavuuskehitys ei ole muuttunut. Se on pysynyt samana tai hieman laskenut. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin Ruotsissa ja Saksassa ja Tanskassa tuottavuus on kehittynyt. No miksi tämä on tärkeää? Sitä kautta syntyy tulonmuodostusta. Ja sitten jos me halutaan, että meidän lapsilla on hyvä koulutus ja me huolehditaan vanhuksista ja me ollaan täällä turvallisessa yhteiskunnassa ja tämä on monimuotoinen ja tasa-arvoinen, meidän täytyy jollain tavalla rahoittaa tämä meidän tulevaisuus. Ja tämän takia tämä on niin olennainen asia jokaiselle päättäjälle. Koska jos voidaan ajatella, että mitä pääomia tai tuotannon tekijöitä meillä yhteiskunnassa on, niin itse asiassa työvoima ja ennen kaikkea osaajat on se kaikkein merkityksellinen tänä päivänä, koska osaajat käytännössä tuotteistavat teknologiaa ja kaupallistavat innovaatiota. Se on se ainoa niin kuin lähtökohta sille, jos me halutaan, että hyvinvointi kestää. No, 200 000 ihmistä poistuu työelämästä 2030 mennessä. Tämä on siis todella iso luku. Ja sitten jos katsotaan tätä tuottavuuskehitystä, niin sitä ei selitä ainoastaan tämä työvoiman poistuminen, vaan siihen liittyy myös osittain tämmöinen suomalainen yrityskulttuuri. Ja ehkä nyt semmoinen niin kuin myös teknologian hyödyntäminen ja tässä on tämmöinen niin kuin systeemisempi iso haaste. Et sen lisäksi, että meillä ei ole naisia teknologiatoimialalla, niin meidän yritysten kyvykkyys hyödyntää teknologioita on hyvinkin rajallinen. No, Suomi on itse asiassa yksi kärkimaista, ei koulutuksessa, vaan siinä, että kuinka vaikea on saada hyvää työvoimaa. Eli jos katsotaan Suomea, niin se näkyy tässä taulukon vasemmassa laidassa ja erittäin korkean osaamistietotaidon työntekijöistä on äärimmäisen iso pula, paljon isompi kuin monessa muussa eurooppalaisessa maassa. No, tämä osittain selittyy sillä, että meillä on hyvin rajoittava maahanmuuttopolitiikka, eli tämä osaamaahantuonti on tärkeää, mutta kyllä meidän täytyy saada tästä nykyisestä järjestelmästä paljon enemmän irti. Ja sitten on paljon naisia, jotka ovat highly skilled tämän määritelmän mukaan. Ei mennä niin kuin teoriaan tässä, mutta käytännössä niin kuin teknologiatoimiala ja monet digitalisoituvat toimialat tarvitsee kaikkia niitä taitoja, mitä ihan perusorganisaatiossa ylipäätänsä tarvitaan, täytyy tehdä strategia, täytyy toteuttaa asioita, täytyy mitata niitä, täytyy johtaa ihmisiä, täytyy motivoida koko yhteistyökumppanit tekemään, täytyy tehdä kaupallisia asioita. Totta kai ennen kaikkea pitää olla joku arvolupaus, miksi se organisaatio on olemassa ja sen asiakkaat vakuuttuvat. No sitten mä ajatellaan, että Suomi on tosi lintukoto. Joo, Suomi on lintukoto, mutta ei tämä kauhean houkuttelevaa ole uudelle työvoimalle. Ja ehkä niin se pääviesti on tässä, että niin isossa kuvassa 200-250 000 ihmistä meidän työvoimasta pois. Meillä on äärimmäisen kova työvoimapula korkean tuottavuuden työpaikkojen niin kuin työntekijöiden osalta. Niin miksi me emme hyödynnä tätä 50% potentiaalia, mitä meillä on? Ja jos me tehdään oikein, me pystytään houkuttelemaan kansainvälisiä investointeja Suomeen ja sen lisäksi myös innovaatiot ja kasvuyritykset käytännössä syntyvät aina lähelle osaajia. No miksi tämä on tärkeää? Meillähän on Suomessa äärimmäisen kova akateeminen pohja. Kuitenkin koulutuksellisesti naisethan korkeakouluttavat itsensä ja totta kai se hajauma sitten teknis-matemaattisten alojen ja vaikka humanisten alueiden välillä on tosi iso. Mutta käytännössä voisi ajatella näin, että meillä on investoida akateemiseen järjestelmään noin 1,2-2 miljardia vuodessa. Kaikki tämä tutkimuspohja ja sitten isojen yritysten ja keskisuurten yritysten TKI-panostukset synnyttää kasvuyrityksiä, mutta ne synnyttää myös toki innovaatiota näihin isoihin yhtiöihin. Ja ne uudet työpaikat yleensä keskimäärin tilastollisesti syntyy kuitenkin uusiin yrityksiin. Et isot yritykset kyllä synnyttävät arvonlisäystä, mutta samaan aikaan optimoivat toimintaansa, eli se suhteellinen niin kuin työvoiman ja työpaikkojen synty on aika rajallinen. No, kasvuyritykset on tähän mennessä Pohjoismaissa keränneet noin 22 mennessä noin 17 miljardia 4 vuoden sisällä. Se kasvu on ollut äärimmäisen kovaa ja myös nämä tiede- ja tutkimuslähtöiset yritykset on kerännyt noin 4,5 miljardia. Tässä voisi ajatella, että mitä me Suomeen halutaan. Mehän halutaan näitä investointeja. Samaan aikaan tässä meidän pohjoismaisessa balttialaisessa ekosysteemissä on noin 40 000 startuppia tänä päivänä ja se tulee varmaan kasvamaan noin 65 000. No miksi? Koska nuoret menevät kasvuyritykseen, koska nämä isot megatrendit pitää ratkoa ja koska on myös iso kysyntä ratkoa ruoka, energia, terveys ja ympäristö. Ja täällä on nyt sitten niinku paljon mahdollisuuksia. Eli naiset, miettikää, mihin menette töihin. Yksi vaihtoehto on se, että menette kasvuyritykseen tai teknologia-alan yritykseen, joka kasvaa.
Mikä nyt sitten on kasvussa ja bisneksessä diversiteetin ja monimuotoisuuden rooli? Ja se on kohtalaisen yksinkertainen. Tässähän on aika paljon datapisteitä. Aloitetaan ensin faktoista. Teknologiatoimialoilla johdossa naisten osuus on äärimmäisen marginaalinen edelleen, karkeasti noin 5%. Jos me katsotaan sitten startupeissa ja teknologiakasvuyrityksissä, niin siellä naisten osuus on noin 15%. Meidän salkkuyrityksissä se on 23%. Me ollaan tehty todella paljon sen eteen töitä. Eli tässä on tämmöinen isompi systeeminen kysymys, että miksi naiset eivät hakeudu teknologiaa tai kasvuyritysaloille. Yksi varmaan iso syy on se, että ei ole roolimalleja, ei ole kannustusta ja puuttuu ne niin kuin verkostot. Onneksi näitä nyt vähitellen on syntymässä. Mutta sitten investointien näkökulmalta nämä luvut on ihan niin kuin järkyttäviä. Et jos me katsotaan tätä noin 240 miljardin vuosittaista toimialaa, niin siitä prosentti kanavoituu naisten perustamille yrityksille. 12% näille tämmöisille mixed team -yrityksille ja 97% menee miesten perustamille yrityksille. Tämä ei sitten enää ole suhteessa siihen, että paljonko naiset perustavat yritykset. Usein mä kuulen tämmöisen niin kuin duubion, että naiset eivät ole kunnianhimoisia. Se on ihan höpön löpöä. Kyllä naiset perustavat yritykset ovat kunnianhimoisia, mutta heiltä puuttuu ne verkostot. Ja iso syy on tähän se, että itse asiassa pääomia hallinnoivat miehet. Eli tämä ala, missä minä olen rahaston perustajana, niin vain 2% globaaleista pääomasijoitusrahastoista tai venture capital -toimialan rahastoista on naisten perustamia ja johtamia. Ja tämä 15% osuus naisista ei vielä kerro sitä, että kuinka tuotot näissä rahastoissa jakaantuvat. No nyt sitten tutkimuksiahan on paljon. McKinsey on tehnyt tosi laajan tutkimuksen siitä, että kuinka niin kuin osaava työvoima kasvattaa liiketoiminnan performanssia, erityisesti kun kompleksiteetti kasvaa kaikissa bisneksissä tänä päivänä teknologistumisen, globalisaation ja kilpailun myötä, niin tuottavuuden kasvu on erityisen merkittävää, kun kompleksiteetti kasvaa, kun on osaavaa työvoimaa. No sitten diversiteetin vaikutus tämmöisissä niin kuin johtavisryhmissä on todettu monen kertaan, niistä on hirveän erilaisia niin kuin stadeja olemassa, mutta käytännössä voisi ajatella näin, että jos tiimisi on monimuotoinen ja tasapuolisesti monimuotoinen, todennäköisyytesi päästä business-performanssiin oli kyseessä sitten niin kuin etninen diversiteetti tai sukupuolinen diversiteetti on huomattavasti merkittävämpi. Ja totta kai se on aika niin kuin no-brainer. Erilaiset ihmiset tuovat erilaisia näkökulmia, yleensä tuottavuus paranee. No nyt sitten, mikä on sitten sukupuolisen tuottavuuden niin kuin vaikutus? Näitäkin on hyvin monenlaisia niin kuin tutkimuksia, mutta voisi sanoa näin, että jos verrataan yläkvarttiilia, alakvarttiilia isoista yrityksistä, niin se taso näkyy tuossa niin kuin EBIT-marginaalissa 21% erona ja sitten varsinaisessa niin kuin tuottomarginaalissa 27% erona. Eli faktoja alkaa aika paljon tämän tuottavuuden ja performanssin parantamisen kautta, että miksi diversiteetti on olennaista kaikissa organisaatioissa. Toki sitten yritykset, joissa naisia on perustajina, niin ne myös performoi liikevaihdon suhteessa, eli ne itse asiassa kasvattaa liikevaihtoa nopeammin. Koska siis, no, rahoitusta on vähemmän, mutta myös sen takia, että naiset haluavat rakentaa kestävämmällä pohjalla olevia yrityksiä. No, lisää stadeja. Gartner käytännössä on tuonut tämän, että keskimäärin niin kuin 50% todennäköisyys tai parannus tämmöisiin homogeenisiin tiimeihin, diversille tiimeillä. Ja totta kai tässä on niin kuin paljon monen muunkinlaista dataa. No, miksi tämä on sitten usein hankalaa? Tässä on oikeastaan se niin kuin syy, eli usein kun organisaatiokulttuuri on hyvin miehinen, tai sanotaan, että se on ollut samanlainen viimeiset 20 vuotta, tuot sinne sen yhden ensimmäisen naisen töihin, niin siinä tulee iso muutos. Tai tuot sen ensimmäisen ulkomaalaisen töihin, niin siinä tulee iso muutos. Ja tästä on erilaisia tutkimuksia, että käytännössä se alun integraatiovaihe on äärimmäisen niin kuin kriittinen. Ja millä tavalla omalla tavallaan uudenlaiset erilaiset ihmiset tuodaan, miten heidät tutustutetaan, miten heidät tehdään osalliseksi. Mutta kun tämä monimuotoisuus rakennetaan, siitä tulee niin kuin ydinosa jokaisen organisaation ydintoimintaa, niin itse asiassa tuottavuus kasvaa merkittävästi. Ja sitten jokainen organisaatiossa on aina eroa, kuinka hyvin tai huonosti ne on johdettu ja kuinka kilpailukykyisiä ne ovat niin kuin muuten sitten teknologia tai muulta kompetensseiltaan tai muulta ydinlupauksiltaan.
Mutta sinällänsä olisi niin kuin hyvä pohtia sitä, että millä tavalla sitä monimuotoisuutta lähdetään systemaattisesti jokaisessa organisaatiossa kehittämään. No, tämä on aika monipuolinen ja kulmikas asia ja halusin tehdä tämmöisen niin kuin datapläjäyksen tässä nyt näin alkuun, että faktat pysyy mielessä ja toisaalta niin kuin ymmärretään sitä, että yhtäältä me ei voida niin kuin välttää sitä, että meiltä puuttuu osaajia, Suomesta meidän on tehtävä jotain. Toinen on se, että teknologia murtaa joka ikisen toimialan, eikä vain digitaalisella tasolla, vaan monella muullakin tasolla. Ja sitten kolmantena se, että vaikka naisten osuus on pieni, niin on paljon todennettu sitä, että tuottavuus, kannattavuus ja merkityksellisyys yleensä business performanceissa paranevat, kun naiset ovat tässä mukana. Ja mitä tässä nyt sitten voisi niinku tehdä? Ja tässä on monenlaisia niinku suuntia ja näkökulmia. Ja yksi on sellainen, mitä mä aina sanon naiskollegoilleni, että kyllä se uteliaisuus ja oma motivaatio on todella kantava voima. Mun mielestä me ollaan kuultu todella hyviä esimerkkejä tänään hyvin erilaisista naisista, joilla on hyvin erilaisia taustoja. Ja itselleni niin kuin teknologiatoimiala ei ollut mitenkään tietoinen valinta, mutta se lähti ehkä sellaisesta ajattelusta, että kun tuli mahdollisuus opiskella kauppatieteiden lisäksi telekommunikaatiota tai mennä teknologialalle töihin, niin mä ajattelin, että no se on ainakin erilaista. Ja se ei ole aina sitä samaa. Ja sitten tämä merkityksellisyys on toinen sellainen äärimmäisen olennainen juttu. Ja se on ehkä se mun viesti kaikille päättäjille ja johtajille, että jos te ette pysty olemaan rakentamaan merkityksellistä yrityskulttuuria ja visiota, miksi se yritys on olemassa, on turha kuvitella, että pystytte houkuttelemaan naisia töihin. No sitten toinen on se, että no missä sitä omaa urapolkua voi kehittää? No mä aina sanon, että kasvubisneksissä. Että älä mene sinne jämähtäneeseen korporaatioon, jossa ei tapahdu mitään, jossa on ne samat kuppikunnat, vaan mene yritykseen ja bisnekseen, jossa voit kasvaa. Nokiahan oli tästä loistava esimerkki. Nokialla oli todella paljon naisia töissä, hyvin erilaisissa tehtävissä ja se koko organisaation niin kuin kilpailukyky perustui siihen, kuinka sitä talenttia kierrätettiin ja kehitettiin. Mutta samalla tavalla kasvuyritykset ja erityiset tämmöiset niin kuin skaalautumisvaiheessa olevat kasvuyritykset ottavat erittäin mielellään hyvin monimuotoisia ihmisiä töihin. Ja se on myös sitten oikeastaan niin kuin itsestäänkin aika paljon kiinni, että usein näen sen, että founder-tiimeissä naiset ovat vetämässä brändiä tai markkinointia, HR ja Finaa. Niissä ei ole mitään pahaa. Itse asiassa on todella hyvä, että ymmärtää brändien rakentamisesta tai ihmisten rekrytoinnista tai numeroista paljon. Mutta omalla tavallaan sitten olisi tärkeää mennä sinne niin kuin frontlineen myös. Eli jos tulee mahdollisuus vetää bisnestä liiketoiminnan liikevaihdon näkökulmasta, ottaa omistajuus tuotteesta, ottaa omistajuus teknologiastrategiasta, niin kannustaisin siihen merkittävästi. Eli sieltä tukifunktioista frontlineen on ehkä sellainen neuvo kaikille naisille. Ja sitten taas kaikille rekrytoijille sanon, että älkää miettikö niitä itsestäänselviä valintoja. Et hyvät yritysjohtajat, niiden pitää pystyä miettimään ja rekrytoimaan tulevaisuudessa täysin uudenlaisella strategialla, koska niitä osaajia ei ole. Sitten tämä on kyllä tällaista niinku peliä, että mä aina sanon, että auta yksinäinen eteenpäin viikossa. Mä just eilen lentokentällä tapasin yhden naiskollegan turvatarkastuksessa, joka sanoi, että mulla oli aivan mieletön vuosi. Me saatiin tosi hyvin business eteenpäin ja se oli kiitos sen lounaan, mikä meillä oli, kun sä avasit muutaman oven. Ja tää on vähän sellainen nyt, toivottavasti kukaan ei loukkaannut, mutta naisten vähän semmoinen helmasynti. Eli me usein tehdään niissä miesporukoissa vähän reilummin töitä. Ja nyt meidän täytyy kyllä vähän tehdä toisillemme reilummin töitä. Ja mitä useammin autat naiskollegoasi eteenpäin, sen paremmin. Mutta samahan pätee nyt sitten miehillekin. Eli Kyllä se niin on, että jos mä mietin omaa työuraa, niin mulla on aina ollut todella hyviä pomoja, jotka nyt ei ole hirveästi kattonut mun perään, mutta aina uskonut, että hoidan ne tehtävät, joita minulle on annettu. Eli ei tämä oikeastaan rakettitiedettä ole, vaan tämä on oikeastaan vaan tekemisestä kiinni. Toivottavasti te kaikki osallistutte tähän nyt ja tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos Inka. Ihan mieletöntä ja kiva, että taustatit meille näitä asioita. Vielä pari kysymystä. Teknologia
on alana edelleen hyvin miehinen maailma. Niin miten naiset saadaan mukaan, kun rekrytoijina ja päättäjinä ovat usein edelleen miehet? No, mun mielestä ainoa keino on siinä, että ensinnäkin miehet alkavat näkemään, että ne yritykset, jotka menestyvät ja pärjäävät, ovat monimuotoisia. Tässähän on globaalisti tiettyjä edelläkäviä yrityksiä, niin kuin joku Unilever, joka on täysin sitoutunut 50-50 diversiteettiin ja näin. Tämä on yksi. Mutta sitten toinen on se, että varmasti tämä osaajapula tulee vaikuttamaan siihen, että vähän niin kuin sitten kun ollaan vähän aikaa löyty päätä seinään, niin aletaan tajua, että ehkä siellä on se 50% käyttämättä. Ja ehkä tämä on niin kuin sukupuolinen ero. Me naiset usein katsomme eteenpäin, mietimme monta askelta ja joskus sitten tuntuu, että joskus miehet reagoi vähän sitten, kun tilanne on siinä edessä. Mutta tässä niin tietenkin sitten se kolmas asia on se, että jollain tavalla mä toivoisin, että kaikki äidit ja isät niille tyttärilleen samalla tarvalla tarjoaa semmoista niin kuin kannustusta ja uskoa. Ja ei ehkä keskitytä siihen, että kuinka kaunis sä oot ja ihana sä oot ja kuinka niin kuin tietyllä tavalla niin kuin hyvä sä oot tanssimaan, mutta jos sä oot rohkea ja kiipeät puuhun ja rikot jotain ja uskallat vähän niin kuin vastustaa poikia koulun pihalla, niin ehkä se on ihan hyvä juttu. Siinä vinkkiä vanhemmille. Mutta mitkä ovat käytännön vinkkisi naisille teknologialalle hakeutumiseen ja uralla etenemiseen? No kyllä se on tietyllä tavalla se, että ensinnäkin, minusta tässä oli todella hyvä neuvo jo aikaisemmin, että kannattaa, jos olet nuori, niin kannattaa tietyllä tavalla panostaa siihen, että kenelle menet töihin. Että jos se henkilö osoittaa esimiehenä tai naisena, että hän on aikaisemminkin nostanut naisia, kierrättänyt talenttia, avannut ovia ja ei mustasukkaisesti valvo vain omaa tiimiänsä, vaan auttaa aidosti ihmisiä eteenpäin, niin se on yksi tosi hyvä asia pohtia. Ja sitten tämä teknologiasidonnaisuus, niin no, mä olen kauppatieteilijä, mä olen koko urani tehnyt hyvin vaikeiden teknologioiden kanssa töitä, olen tänä päivänä satelliittiteknologiayrityksen hallituksen puheenjohtaja. Ja niitä kaikkia muitakin taitoja tarvitaan. Eli ei ole perusedellytys, että olet opiskellut fysiikkaa tai kemiaa tai matematiikkaa. Toki toivon, että olisin opiskellut niitä enemmän. Ja sitten se oma uteliaisuus ja kiinnostus auttaa. Eli se motivoi opiskelemaan koko ajan lisää. Ja tämähän on toisaalta realiteetti jokaisella meillä työelämässä tänä päivänä, että on tämmöistä jatkuvaa oppimista. Eli pitää ymmärtää niistä isoista megatrendeistä ja sitten välillä mennä todella syvällä joihinkin detaljeihin. Eli kyllä mä sanoisin, että yksi on se, että ole utelias ja tee paljon töitä. Ja sitten kun tulee se tilaisuus, että ruvetaan vaikka tiimistä tai organisaatiossa miettimään, että kun täytyisi saada joku juttu tehtyä, niin sitten niin kuin käsi ylös. Usko itseesi, että mä oon aina ruvennut tekemään ennen kuin olen tiennyt, että osaanko sitä asiaa ja tekemällä oppii. Mahtavia vinkkejä. Kiitos. Kiitos. Pistän itsekin korvan taakse. Oikein hyvää naisten päivää. Kiitos, hyvää naisten Kiitos. Päivää. Kiitos. Kiitos tähän asti. Nyt pidämme pienen 5 minuutin tauon, jonka aikana ehdit hieman jaloitella. Paussin jälkeen jatkamme paneelikeskusteluun. Tervetuloa takaisin lähetykseen. Meillä on täällä paikan päällä keskustelemassa Rambollin toimitusjohtaja Maija Jokela, Fujitsun varatoimitusjohtaja Ilona Ylinampa, Apotin tietoturva-asiantuntija Åsa Wirén sekä Traficomista johtaja Pipsa Eklund ja Traficomin kyberturvallisuuskeskuksen johtava asiantuntija Irina Lönnqvist. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Jos voitte hiukan ensin esittäytyä meidän yleisölle, niin kertokaa muutamalla sanalla itsestänne. Maija, voit aloittaa. Kiitos. Joo, mä oon tosiaan Rambol Finlandin toimitusjohtaja nyt noin 1,5 vuotta ollut. Meillä on semmoinen 2,5 tuhatta työntekijää Suomessa. Ollaan, no ehkä voi sanoa, laajasti teknologia-alan yritys. Ehkä vähän enemmän siitä sitten jutellaan muuten. Mun uratarina on lyhyesti se, että on opiskellut Otaniemessä
rakennusosastolla rakentamistaloutta aivan sattumien kautta. Sinne päätynyt, musta piti tulla eläinlääkäri eikä ollenkaan teknologia-alan ihminen, mutta en ole kyllä katunut todellakaan sitä valintaa. Että se on ollut ehkä yllättävintä, että miten monipuolisia tehtäviä täältä on löytynyt sillä koulutustaustalla. Kiinnostavaa. Joo. Kiitos. Eli Ilona Ylinanpallitusosa, mun nimi, työskentelee Fujitsu Finlandilla varatoimitusjohtajana, eli meitä on myös semmoinen parisen tuhatta. Teknologia-alalla on ollut semmoinen reilu 15 vuotta ja ollut ilo nähdä hyvin erityyppisiä organisaatioita. Että on ollut amerikkalaisia pörssiyhtiöitä, suomalaisia kasvuyrityksiä ja nyt sitten Fujitsulla, joka on japanlainen yritys, mutta hyvinkin vahvasti myös Suomessa juuret. Eli meidän itse asiassa juuret Suomessa on Nokia elektroniikassa. Eli meillä on paljon Nokia-insinöörejä sitten talossa. Ja musta piti itse asiassa alun perin tulla presidentti, tai se oli se, mistä haaveilin päiväkodissa. Mutta sitten oikeastaan teknologia on aina kiehtonut mua, eli mulla on kauppatieteellinen ja valtiotieteellinen tausta. Ja mua hyödyntää tavallaan se, että miten teknologia edistää ihmiskeskeisyyttä ja tuottaa meille aidosti lisäarvoa. Ja ulottuu tänä päivänä hyvinkin laajasti eri sektoreille. Joo, mun nimi on Oosu Viren ja olen lähtenyt teknologia-alalle kyberin pari alanvaihtajana. Eli mulla on yli 10 vuoden tausta ikääntyneiden palveluissa ihan hoitotyön äärellä ja nyt sitten olen 2 vuotta sitten lähtenyt kyberturvallisuuden insinööriopintoihin Kaakkois-Suomen ammattikorkeakouluun ja päässyt nyt sitten hyödyntämään tätä aiempaa osaamista sote-alalta yhdistettynä sitten tähän teknologia-alaan ja IT-hän. Ja tosiaan työskentelen Apotilla tietoturvan parissa kyberturvallisuusasiantuntija nimikkeellä. Ja nyt sitten tämän uuden uran alussa ja hienoa päästä tänne kuulemaan niin kuin kokeneempienkin puheenvuoroa kokemuksia alalta, niin se valmistaa ehkä itseäkin tälle alalle. Kiitos. Pipsa. Joo. Pipsa Eklund, tosiaan johtajana toimin ja tällä hetkellä diplomi-insinööri on tausta, myös rakennusosastolta, TKK:lta valmistunut ja liikennetekniikkaa opiskelin pääaineena ja sekin on täysin sattumaa, että päädyin sitten liikennetekniikkaa opiskelemaan, että lukiossa haaveilin vähän valtiotieteellisestä, mutta sitten sain vähän opinto-ohjausta ja totesin, että ei sittenkään. Ja sitten vähän ehkä niin kuin ajauduin sitten insinööriksi, kun totesin, että on huono kielissä ja matikka on ihan ok, niin sitten todettiin, että mitäs tämä tekninen ala tarjoaisi, mutta hyvin menin samalla niin kuin silmät ummessa vaan niin kuin katsomaan, että mitä löytyy ja on tosi tyytyväinen ollut, että tähän alavalintaan. Kiitos. Sitten Irina. No, joo, mun nimi on Irina ja mä tosiaan toimin johtavana asiantuntijana tällä hetkellä samassa paikassa, eli Traficomilla. Ja mulla on siis turvallisuusala kiinnostanut tosi kauan ja mulla on myös valtiotieteellinen tausta itsellä. Ja silloin niin kuin vein opintoja sinne niin kuin turvallisuuden suuntaan ja silloin itse asiassa tehtiin Suomen ekaa kyberturvallisuusstrategiaa 2012 ja silloin pääsin työharjoittelun myötä osallistumaan siihen työhön ja sitten opiskeluissa alkoi kuulumaan tällaisesta kyberturvallisuudesta ja muusta, niin innostuin siitä ja lähdin alalle, mutta tosiaan mulla ei ole teknistä koulutusta, mutta olen sitten sitä niin kuin teknistä ymmärrystä hankkinut sitten harrastusten ja muiden kautta, että vaikka en sitä niin kuin pysty päivätyönä niin tekemään, mutta kuitenkin että pystyy ymmärtämään sitten taas, että mitä meillä esimerkiksi meidän niin kuin tekniset asiantuntijat tekee, niin se helpottaa omaa työtä tosi paljon. Kiitos. Tosi kiinnostavaa kuulla, että miten teissä piti ensin ehkä tulla jotain muuta. Ja sitten minäkin haaveilin lapsena opettajan urasta, mutta sitten minusta tuli diplomi-insinööri ja nyt tekniikan tohtori tietoliikennetekniikasta. Olen siis myös Traficomissa johtavana asiantuntijana. Mennään kysymyksiin teille. Miten mielikuvaa teknologia-alasta voitaisiin kehittää? Naiset saattavat pitää alaa tylsänä ja monimutkaisena, ehkä jotkut. Alle viidennes nuorista naisista harkitsee alaa. Niin mitä pitäisi tehdä kiinnostuksen lisäämiseksi? Sieltä.
No jos ihan lyhyesti, niin mun mielestä on hirveän tärkeää, että me lavennettaisiin sitä keskustelua tavallaan, että minkälaisia työmahdollisuuksia ja rooleja on teknologian alalla. Että me aika monesti perinteisesti ajatellaan, että se tarkoittaa ohjelmointikehitystä tai jotain muuta sen tyyppistä, mutta oikeastaan se voi olla mitä tahansa, siis markkinoinnin tehtäviä tai HR:n tehtäviä tai palvelumuotoilua tai paljon monta muutakin. Ja sitten toinen, mikä on mun mielestä hirveän tärkeää, on esimerkkeen voima. Että se, että me kuullaan ihmisistä, joilla on monipuolisia koulutustausta, jotka tekee mielenkiintoisia työtehtäviä. Ja sitten se, että mitä varten me tehdään näitä tehtäviä. Eli Inka Mero hyvin äskeisessä puheenvuorossaan avasi sitä, että kaikkihan haluaa tänä päivänä työskennellä semmoisen työn parissa, jolla on merkitystä. On se sitten yhteiskunnalle tai tuoda lisää kestävyyttä maapallolle tai parantaa ihmisten osaamista ja tekemistä. Niin mun mielestä nämä on semmoisia muutamia tekijöitä, mitä olisi mun mielestä entistä enemmän tärkeää nostaa julkiseen keskusteluun. Kyllä, sitten. Joo, ehkä mä miettisin myös sitä, että mitä se teknologia-ala oikeastaan on. Usein puhutaan teknologia-alasta tai tekniikan alasta. Se on ehkä tekniikan ala on tietysti terminä vielä suppeampi ja se yhdistyy helposti siihen insinöörityöhön, suunnitteluun, mikä on tärkeää ja vaativaa alaa. En pystyisi ikinä itse tekemään esimerkiksi niin kuin vaativaa teknistä suunnittelua, vaikka mä tein siltä alalta. Se vaatii niin kuin yksityiskohtaista osaamista. Mutta jos ajatellaan nyt, että mitä se teknologia pitää sisällä ja miten esimerkiksi, mitä säkin viittasit siihen, että minkälaisia haasteita me ollaan niin kuin maailmassa ylipäänsä kohdataan ja mitä me tarvitaan niin kuin ratkaisuja niihin kestävyyteen tai vihreään siirtymään, mitä se ikinä onkaan, niin ei läheskään kaikilla ole tekniikan alan koulutusta, joita tarvitaan sitä ratkomaan. Et jos me puhutaan, että teknologian ala kehittää vaikka vihreätä energiaa tai me luodaan kestäviä hankkeita, niin me tarvitaan biologeja, me tarvitaan hyvin monipuolista osaamista, muutakin kuin sitä tekniikalla osaamista. Ehkä se on jäänyt vähän liian vähälle mun mielestä tässä puheessa, koska nimenomaan se nousee esille jatkuvasti ihan konkreettisissa hankkeissa, että ei riitä, että me tullaan kapealta niin kuin tekniikan alalta taustoilta. Mielestäni se on hirveän tärkeää myös ymmärtää ja mitä kaikkea työmahdollisuuksia siellä tosiaan on, niiden esille tuominen. Osa, sä oot alanvaihtaja, niin kerro miten. Ehkä sulla on omia kokemuksia siitä, mikä herätti kiinnostuksen. Nyt otin tuosta kiinni ja ajattelin niin kuin kyberturvallisuuden näkökulmasta tuoda myös sitä, että sehän on osa meidän jokapäiväistä elämää kaikessa oikeastaan meidän arjessa ja sen näkyväksi tuomista, että oikeastaan me kaikki ollaan sen parissa jollain tapaa vähintään kuluttajina, käyttäjinä ja siihenkin liittyy vastuita, velvollisuuksia ja olisi tärkeää, että sitä tietoa tarjotaan kaikille, että olisi sellaiset tasapuoliset mahdollisuudet myös kuluttajana niin kuin, olla tietoinen ja turvata niin kuin omassa arjessa ne asiat. Ja sitten tosiaan mielellään tervetuloa kaikki kyberturvallisuuden pariin, että se on kyllä mielenkiintoista. Ja nyt näin niin kuin alanvaihtaja taustalta, niin tavallaan kasvu, mikä kyberturvallisuuden parissa ja se, mitä se on mediassa näkynyt edeltävätkin pari vuotta näin omien opintojen aikana, niin se on kyllä lupaa hyvää ura. Kehitystä ja mahdollisuuksia ja innolla kyllä olen uuden äärellä. Pizza. Joo, ehkä itse haluaisin tuoda sen esille, että kun moni ajattelee teknologista alaa, niin pitää ymmärtää, että ei se tarkoita, että se on koulun matikan tunnilla istumista 8 tuntia päivässä. Eli ei se ole, siis totta kai siellä on matemaattisempia aloja. Esimerkiksi jos vertaan omaa perhettäni, niin itse on diplomi-insinööri ja yläasteen matikalla selviin 95% kaikesta. Ehkä joskus sen lukiomatikkaankin on pitänyt joku vähän vaikeampi tilasto katsoa. Mutta siis, että se on se matikan taso, mitä mä oon tarvinnut työuralla. Niin sitten mulla on mies, joka taas niin kuin mallintaa matemaattisesti myös diplomi-insinööri ja käyttää sitä korkeampaa matematiikkaa. Eli ei se kirjo on tosi laaja. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hyvä ymmärtää, että ei tarvitse olla 10 matikka tai 9 matikka, että voisi lähteä sinne teknologiselle alalle. Että riittää, jos on 8 ja toteaa, että ei se nyt niin vastenmielistä, että ne perusopinnot, ne pitää käydä läpi, ne on kaikilla aloilla. Mutta sen jälkeen niin kuin ovet avautuu todella laajasti. Ja se on mun mielestä se, mikä pitäisi niin kuin pystyä tuomaan ja myös viestimään selkeämmin. Niin just, ettei saa olla liikaa stereotypioita, että tämä on monipuolinen. Kyllä, joo, ei istuta yksin siellä pienessä kopissa, että pykerää sitä matikkaa koko työpäivä. Se ei ole sitä uraa, että ei näin. Joo.
Entä Sirina? Mitä no, myös ehkä nämä niin kuin työhakemukset tai sellaiset, että kun haetaan sit niitä osaajia, niin sekin on myös tärkeää, koska itse ainakin myös jo silloin, kun opiskelin, niin myös katsoin niin kuin eri työhakemuksia. Ja monesti ajattelin, että no mä täytän tästä ehkä nyt tämän yhden vaatimuksen, mutta en näitä neljää muuta, että mä en voi hakea tänne. Että myös just se tavallaan, että sanotettaisiin ehkä työhakemuksia vähän eri tavalla, mitä osa yrityksistä on nyt alkanut tekemäänkin. Ja ehkä sitten toisaalta myös sitä rohkeutta hakea, että myös siinä niinku työtekijänsä opettaa, että oltaisiin myös rohkeampia hakemaan, koska jos ei koskaan hae, niin kukaan ei myöskään sieltä kotolta tule hakemaan. Että se on myös ehkä semmoinen rohkeutta hakea myös vaikka jo siellä opiskeluiden aikanakin, jos löytyy joku hyvä vaikka kesätyö tai harjoittelupaikka ja ei niin kuin ajattele, että no en täytä kaikkia näitä vaatimuksia, vaan että haluan lähteä katsomaan, että millainen se ala on ja täytän tästä 2 tai 1, niin laita silti se hakemus menemään ja myöskin sitten niihin hakemuksiin semmoista sanotusta, että se on niin kuin helposti lähestyttävämpää se itse työpaikka. Tosi hyviä ajatuksia. No, miten saadaan koulujen opinnon ohjaajat kannustamaan tyttöjä naisia teknologian alalle? Eli nuorista naisista vain noin 10% saa rohkaisua teknologia-alalle opinto-ohjaajalta. Onneksi monesti perheiltä ja läheisiltä tulee enemmän kannustusta. Oosa. Joo, oikeastaan tämä tässä aiemmassa kierroksi käytiin läpi, niin ehkä just sinnekin se tietoisuuden lisääminen siitä, että miten monipuolisia ne työtehtävät voi olla ja vaikkei varmasti niin kuin se joku hyvin spesifi tekniikka kiinnostaisi, niin siellä voi olla niitä mahdollisuuksia. Ja itse olen oppilaitoksen puolesta edustamassa tällaisia jatko-opintomessuilla ja muilla, niin sielläkin on kyllä ihan kiva huomata, että opintoihat sinnekin kyllä hakeutuu hakemaan sitä tietoa. Ja ehkä tähän se, että yksittäisten kohtaamisten merkitys voi olla todella suuri, niin kuin tämänkin päivän puheenvuoroissa on huomattu, että voi olla, että se on ollut just joku perheessä tai lähipiirissä, joka on tukenut siihen alavalintaan ja opintoihin on tärkeä merkitys siellä, varsinkin nuorten parissa. Sitten Pipsa. Joo, itsellä on ehkä se, että jos on sitten, jotenkin pitäisi saada myös se, että jos on vaikka tyttö, joka sanoo, että ei ihan tiedä, mitä haluaa tehdä, niin sitten voisi pystyä suosittelemaan, että no mene sitten tämän tekniselle alalle, että siellä ei tarvitse niin kuin heti tietää, että se ei sulje paljon ovia. Niin tietyllä tavalla niin kuin ehkä sitä markkinoida niille, että ei välttämättä ole se hoitoala, vaikka sielläkin on varmasti paljon ovia, mutta siis tavallaan voisi markkinoida sitä, että se voisi olla ihan hyvä paikka. Hyvä vinkki. Itsekin kyllä tein näin. En tiennyt alun perin, että haluan tietoliikennetekniikkaa opiskella, vaan vaihdoin sitten, kun olin jo aloittanut tekniikan opinnot, kun näkin ne mahdollisuudet. Joo, sitten Ilona. Joo, mun mielestä on hirveän tärkeää, niin kuin täällä käytiinkin sitä lävitse, että tuodaan tavallaan sitä työelämää ja oppilaitoksia lähemmäs. Eli paljon on eri oppilaitoksia tällaisia niin kuin tavallaan lähettiläsohjelmia, että sinne voi tulla yritykset tai eri organisaatiot kertomaan asioista. Ja sitten mun mielestä esimerkin voima on hirveän tärkeää. Eli me nähdään ihmisiä, jotka on erilaisissa tehtävissä ja ei tarvitse olla mikään robotti tai 10+ ihminen, jotta voi olla tietyllä alalla. Ja sitten jos miettii ihan Euroopankin mittakaavassa, niin meillähän on Suomessa todella eriytyneet valitettavasti edelleenkin nämä alat, että kuinka me kannustetaan naispuoleisia hoitoalalle tai sote-sektorille, mikä on toki sekin todella arvokasta työtä ja sitten taas tavallaan niin kuin tekniikan alalle. Ja itse olen yrittänyt madaltaa sitä kynnystä sillä tavalla, että kun on 15-vuotiaan teinitytön äiti, niin on laittanut häntä matematiikan leireille, missä hän huomasikin, että tämä on todella hauskaa. Ja sitten ollaan käyty esimerkiksi äiti-tytär-koodauskursseilla, eli tavallaan niin kuin kannustaa pienillä teolla. Mutta toki hän saa silti valita, että mitä hän sitten aikanaan haluaa tehdä isona. Joo, Maija. Joo, no siis tässä on tullut jo tosi hyviä pointteja. Joo. Mulla on jäänyt itselle mieleen, mä oon yläasteikäisenä, mistä nyt muutama vuosikymmen jo on, niin ollut mukana semmoinen tytöt tekniikkaan tutustumassa ohjelmassa. Sinne sai ilmoittautua mukaan. Totta kai me lähdettiin, kun pääsi tunneilta pois ja pääsi yrityksissä käymään. Mä muistan edelleenkin ne yritykset, jossa me käytiin. En mä nyt väitä, että se on mua tähän alalle ohjannut välttämättä, mutta on se varmasti jollain lailla jäänyt mieleen, että ai niin, täällä on tämmöisiäkin niin kuin urapolkuja mahdollisuutta. Ja ehkä se on myös niin kuin liennyttänyt tavallaan sitä, että meidän täytyisi tuoda esille, että mitä urapolku on. Meillä on paljon semmoisia ennakkoluuloja, jotka on ehkä tiedostamattomia. Mä en usko, että opinto-ohjaajat nykypäivänä niin kuin tiedostain ajattelee, että ohjaan niin kuin
tälle tiettyä sukupuolta tai tälle toista. Et ne on ehkä enemmän semmoisia, että ei osata vaan niinku sanottaa. Eikä ymmärretä sitä, että kuinka automaattisesti niitä tulee, niitä ennakkoluuloja jostain syvältä. Mä myös haluaisin resursseja sinne opinto-ohjaukseen, koska noi on kuitenkin aina sitä yksilöllistä kohtaamista. Ja se, että jos opinto-ohjaajalla on todella monta ohjattavaa, niin kyllä se menee ehkä enemmän semmoiseen massamaiseen ohjaamiseen ja kerrotaan ne muutamat vaihtoehdot. Että sitten just kaikki nämä Ilonan mainitsemat tällaiset niin kuin alumnitoiminta ja tämmöiset erilaiset, että tarjotaan näitä erilaisia kursseja, missä sitten opiskelijat, oppilaat voi käydä, niin ne on tosi tärkeitä, koska sillä myös pystytään tukemaan sitä opinto-ohjausta, johon kuitenkin resurssit on tietyllä tavalla tosi pienet ja siitä on nyt kuitenkin myös nipistetty, niin se on tavallaan se, että jos ei ole resursseja, niin silloin myöskään ei pystytä sitä kaikkea alojen kirjoa kertomaan ja levittämään tietoutta. Ehkä nyt vastasitte jo aika pitkälti tähän mun seuraavaan kysymykseen, mutta miten tietoa uramahdollisuuksista saadaan tyttöjen ja naisten tietoisuuteen ja miten tärkeänä pidätte esikuvia? Eli me alalla työskentelevät kerromme omia tarinoitamme. Eli alle 10% on tietoisia edes tilastojen mukaan, niin näistä mahdollisuuksista. Tuleeko teille näihin aikaisempiin jotain lisäajatuksia vielä? Ole hyvä, Maija. No siis tietysti nämä niin kuin yrityksen edustajana, niin meillä on myös se mun mielestä vastuu, velvollisuuskin, että meillä on esimerkiksi tänä keväänä tulossa nyt nimenomaan lukiolaisryhmiä paljon vierailemaan meidän toimistolla. Kerrotaan, että minkälaisia uramahdollisuuksia meillä on. Teknologiateollisuushan tekee myös aika paljon työtä. Tiedän, että niin kuin opoja esimerkiksi, opinto-ohjaajia kutsutaan ja kerrotaan. Kyllä mä näen tietysti sen niiden niin kuin esimerkki. En mä osaa sanoa ehkä esikuvia, se kuulostaa jotenkin liian juhlalliselta, mutta uratarinoiden kertomista. Mä aina itse vähän ujostelen sitä, koska mä oon niin kuin hyvin paljon sattumusten kautta päätynyt siihen, mihin on. Se, mikä on ehkä niin kuin eniten itteeni auttanut, niin on vaan semmoinen rohkeus sitten ollut ottaa se, että vaikka ei aina ihan tiedä, että mihin hyppää. Kun joku on ollut joku tehtävä ja kysytty, että kuka lähtee, niin sitten on, no mä voin lähteä. Ja sitten joskus myöhemmin miettinyt, että miten mä tähän tilanteeseen on päätynyt, apua, mitä pitää tehdä. Mut näinhän sitä pääsee. Näinhän sitä pääsee oppimaan ja näin sitä pääsee eteenpäin. Et uskaltaa niinku ottaa sitä rohkeasti. Vähän ehkä mitä Irina sanoi, että myös tuossa niinku työn hakemisessa, että turha vaatimattomuus, että mä en täytä näitä kaikkia kohtia niin pois. Että uskaltaa kokeilla vaan. Joo. Ilona. Joo, allekirjoitan kyllä sekä Irinen että Maijan niin kuin näkemykset. Ja ehkä jos miettii, että miten me saataisiin lisää naisia, niin ihan vaikka kovilla faktoilla. Eli esimerkiksi teknologiateollisuus arvioi, että me tarvitaan 130 000 lisää osaajia seuraavan 10 vuoden aikana. Ja sitten taas toisaalta, jos mietitään vaikka IT- ja teknologia-alaa, niin siellä naisen euro on kaikista lähimpänä euroa. Eli se vaihtelee sellaisesta niin kuin 91 sentistä jopa 97 senttiin. Eli taloudelliset faktat on osaajille kova kysyntä ja sitten palkka on aika niin kuin kilpailukykyinen. Et siinä ehkä muutamia ja kannustan myös äärimmäisen paljon tuohon, että ei tarvi osata kaikkia, jotta voi lähteä, koska tämä maailmakinhan muuttuu niin kaiken aikaa, että kun me ollaan siellä kauppakorkeakoulussa tai teknillisessä yliopistossa tai muualla opiskeltu, niin eihän se valmista meitä enää siihen työelämään, koska sellaisia taitoja, mitä me tarvitaan työelämässä, ne muuttuu nykyään sanotaan 3, 5, 10 vuoden säteellä, eli tavallaan alati oppiminenhan on sellainen, mitä me tarvitaan tänä päivänä erittäin paljon. Kyllä, se tuli meidän puheenvuoroissa tuossa aikaisemminkin, tämä elinikäinen oppiminen vahvasti. Joo, itse kanssa mietin, että olen kyllä kokenut sen roolimallien merkityksen niin kuin tärkeänä. Ja tosiaan itselläkin on taustalla se, että 2010-luvun alussa mietin tieto- ja viestintätekniikan insinööriopintoihin hakeutumista, mutta siihen liittyy hirveästi epävarmuuksia siitä, että pärjääkö ehkä omalla kohdallaan se, että ei tuntunut saavutettavalta korkeakouluopinnot tai insinööriopinnot nyt sitten kun on sen noin 10 vuotta myöhemmin lähtenyt tähän mukaan, niin toivon, että pystyy omalla esimerkin rohkaiseen niin kuin heitäkin, jotka miettii vaikka alanvaihtoa. Jos sellaisia haluaa, niin sitä kannattaa lähteä kokeilemaan. Sitten se, että onneksi meillä on paljon niin kuin lisääntynyt Women for Cyber, jossa toimin vapaaehtoisena tämän kauden, niin tekee paljon hyvää työtä alan monimuotoisuuden lisäämiseksi. Ja sitten lisäksi myös XAMKilla myös tällainen tai junioriliiga
hanke, joka on EU-rahoitteinen hanke siihen, että tuetaan alueellisesti peruskoululaisia, varsinkin tyttöjä, niin kuin tekniikan aloille ja on päässyt siihenkin mukaan itse tekemään, niin itse ainakin pyrkii omalla esimerkillä rohkaisemaan. Ja varmaan niin kuin kaikki meistä, ketä täällä tänään on, niin on sellaista missio siihen, että tuetaan. Kyllä, mahtavaa. Joo, Irina. Mä ehkä myös niin kuin, mä koen esimerkit ja semmoiset niin kuin sen tukiverkoston on kyllä tosi tärkeänä. Ja mä koen, että niin kuin meillä on kyberalalla kyllä tosi ihana jotenkin se yhteisö. Ja aina on joku, jolta voi kysyä apua tai neuvoja tai löytyy aina se joku sparrikaveri. Eikä siinä niin kuin musta tuntuu, että ei siellä sitä sukupuolta katsota, vaan nimenomaan löytyy aina se joku tuki ja turva, keneltä voi kysyä, keneltä voi myös oppia uutta. Ja sitten taas toisaalta itse ehkä antaa jollekin jotain eteenpäin. Muistan mun hyvä kollega, jonka kanssa tavattiin messuilla tai jossain, me oltiin opiskeltu samaan aikaan ja hän sitten totesi, että no jos sinäkin siellä alalla pärjäät, niin kyllä minäkin pärjään ja ollaan nykyään samassa työpaikassa ja tehdään hyvää duunia yhdessä ja musta se on niinku ihaninta semmoinen, että voi vaikka kannustaa jotain hakemaan töihin tai ja saa vielä ihan mahtavan kollegan itsellensä sitten, niin wow. Kyllä siinä on ihan lottovoittaja itsekin silloin. Sä olit esimerkkinä hänelle ja että hän rohkaistui sitten siitä. Kyllä. Oliko sulla pipsiä? Joo, ei. Hyvin yhdyn näihin muihin, mutta ehkä vielä se, mitä itse pikkusen huomaa, että teen, että jos joku tuttava tai sukulainen, joku tyttö, niin sitten jos hän vähän miettii, niin hei, insinööri voisi olla hyvä. Niin kuin heittää sen sopivan pienen ajatuksen sinne, niin kuin, että ootko pohtinut muuten tätä, koska se voi olla just hänelle se, että kukaan ei ole vaan muistanut mainita, että tämmöinenkin teknisempi ala on ja sitä kannattaisi pohtia, niin. Joo, Maija. Saas mä vielä jatkaa tähän itse asiassa, kun tiedän, että meillä on myös niinku opiskelijoita linjoilla ja varmaan eri ikäisiä ja eri asteisilla opiskelijoilla. Et jotenkin mä tuossa kävelin kavereiden kanssa keskustelua, kun heilläkin on sit lapsia, jotka nyt pohtii vaikka yhteishakua ja mihin pitää mennä. Ja me todettiin, että ihan karmeeta, miten aikaisessa vaiheessa nyt jo pitäisi tietää, mitä haluaa. Mä en ole todellakaan silloin. No se oli se eläinlääkäri tai jotain muuta. Mäkin olin, munkin piti olla Suomen ensimmäinen naispresidentti. Onneksi mä olin väärässä, se toteutui paljon aikaisemmin. Mutta jotenkin tavallaan se, että ei se ura, ei sitä tarvitse lyödä lukkoa ja tietää silloin yläaste tai lukioikäisenäkään vielä. Että pitäisi mahdollisimman paljon niitä niin kun teitä auki. Tämä on vähän tylsä kommentti, mutta kyllä se pitkä matikkahan on semmoinen, joka auttaa monessa jutussa. Mutta tavallaan myös semmoista armollisuutta, että hei, työelämä muuttuu koko ajan ja niitä uusia uria voi hakea ja ei tarvitse vielä tietää, että mihin lähtee. Että jotenkin semmoista niinku painetta vähän pois siitä iästä, niin sitä mä toivoisin kovasti. Ja se kyllä musta onkin omakohtaisesti myös, että kyllähän silloin nuorena on tuntunut siltä, että tämä on nyt se tie ja ensimmäisen ammattiin, kun on valmistunut, niin siinä hetkessä soi se, että no tämä oli nyt tässä. Eikä se onneksi ollut ja tosiaan se, että työelämän murros on ollut iso. Joo, Ilona. Mun mielestä Osa on mahtava esimerkki siitä, että voi vaihtaa alaa ja mekin ollaan Fuitsulla haluttu palkata paljon vaikka sosiaali- ja terveydenhuollon taustaisia tai finanssitaustaisia tai muita, jotka tuo sitten sen arvokkaan näkemyksen siitä substanssista sinne teknologian alalle. Ja sitten toinen, mitä peräänkuuluttaisin Suomessa Suomi OYAP-tasolla on se, että meidän toimitusjohtajiin ja hallitusten jäseniin me kaivattaisiin niin kuin ekonomien ja diplomi-insinöörien lisäksi paljon laajempaakin kirjoa. Koska jos me mietitään ulkomailta, mullakin on kollegoita yli 100 maassa, niin siellä voi olla vaikka maantieteestä varmistunut maisteri, joka on johtotehtävissä, tekee tavallaan tulosvastuullista hommaa. Että me Suomessa pikkasen liian kapeasti ajatellaan, että sun pitää olla kauppatieteistä tai diplomi tai teknisestä korkeakoulusta valmistunut, jotta voit olla tietyissä tehtävissä. Et kaipaan tähän semmoista niinku vähän ravistelua ja uudenlaista ajattelua. Joo, tunnistan ton ja olen törmännyt samaan kuin vertaa muihin maihin. 75% naisista kokee, että teknologia-ala suosii jossain määrin miehiä. Et miehet voivat edetä helpommin tekniikan johtotehtäviin ja saada paremman palkan samasta työstä. Miten tekniikan alalla tasa-arvo toteutuisi paremmin? No, Irina. Mä en ehkä saa vastata tohon, mutta voin vastata mun oman kokemukseni. Joo. Että mä oon kyllä saanut aina työnantajalta tukea, enkä niin kuin koe, että mä olisi sukupuolen tai jonkun tilanteen takia syrjitty, vaan kyllä mä koen, että mä oon saanut tosi paljon niin kuin kannustusta esihenkilöiltä ja johdosta ja
sitä semmoista niin kuin eteenpäin puskemista, että toi on tietysti varmaan niin kuin voi olla organisaatio tai muu kohtaistakin, sitten just se, että miten tuetaan ja miten tunnistetaan niitä eri rooleja, mutta itsellä on toki niin kuin tosi erilainen kokemus, että aina saanut sitä tukea ja kannustusta ja suositukset mene nyt elämässä ja uralla eteenpäin. Et se on jotenkin niin kuin ollut myös semmoinen, mistä on tosi kiitollinen, että on saanut sitä tukea. Ja siksi en silleen ehkä voi kommentoida tätä niin hyvin, koska se oma kokemus on tosi erilainen. Mun mielestä erinomainen kommentti, eli asiat ei ole niin synkkiä kuin ehkä tilastot joskus kertoo, niin siinä todellisessa elämässä. Joo, Maija. No kyllä munkin täytyy sanoa, että en mäkään ole kokenut. Ehkä jos ajattelet, että miten mä oon tälle miehiselle teknologia-alalle tullut, tai se, että on ollut pitkä matikka lukiossa, niin meitä oli huomattavasti vähemmän naisia tai tyttöjä sillä luokalla silloin. Ja sitten jotenkin jo tottu siihen, että tämä nyt on tavallaan tämä setappi. Ei ollut ikinä mitään oikeastaan ongelmaa. Me oltiin kavereita kaikki. Sama sitten, kun meni Otaniemeen opiskelemaan, niin kyllähän se on kuitenkin huomattavasti niin kuin vielä sukupuolet ei ole ihan tasa-arvoisesti siellä edustettuina. Mä en koskaan kokenut, että se oli ongelma. Ja työelämässäkin. Ehkä mä olin vähän liian sinisilmäinen, koska mä olin tullut siitä, että ollaan lukiokavereilla, ollaan opiskelukavereilla, mennään työelämään, me ollaan kaikki tasa-arvoisia, meillä on samat mahdollisuudet. Ehkä mulla hieman on se näkemys muuttunut sitten vuosien varrella. Se ei ole kovin, mun mielestä en ole koskaan kokenut syrjintää tai jotain niin kuin tosi törkeätä kohtelua, mutta ehkä siinä kuitenkin saattaa olla joskus vielä niin, että sun täytyy vähän enemmän näyttää. Se voi myös olla mun omassa päässä. Että mä koen, että mun pitää nyt jotenkin vielä vähän enemmän lunastaa tämä, että mä oon ainoa nainen tässä huoneessa tai mä oon usein vielä ollut ehkä nuorin. Mä en ole varma, että onko se vaan semmoisia mielikuvia ja ennakkoluuloja, joita itsellä on, koska mulla ei ole koskaan tullut sitä niin kuin varsinaista mitään todistetta siitä. Mutta toisinpäin, mä kyllä koen, että mä oon saanut mahdollisuuksia myös sen takia, että mä oon naisena, sen mennä sanoa vähemmistöedustaja, mutta tavallaan vähemmistössä siinä, koska meillä on olemassa kiintiöitä nykyään, jos pidettäisiin tätä paneelia toisinpäin, että tässä pelkkiä miehiä, se on aivan katastrofaalinen tilanne. Ja kyllä mä tiedän, että mä tuun kutsutuksi esimerkiksi sellaisiin tilanteisiin siksi, että sinne saadaan nainen mukaan. Ja mä joskus oon miettinyt, että ärsyttääkö mua ja onko se väärin, haluaisin mä mennä sinne silloin mukaan. Jos tulee fiilis, että se on vain ja ainoastaan sen takia, että saadaan naisedustaja mukaan, niin silloin mä en mene. Useimmiten mä kyllä aina meen, koska mä tiedän, että mulla on sinne annettavaa muutakin kuin joku oletettu sukupuoleni. Mä kyllä kannatan siinä mielessä myös näitä kiintiöiden käyttämistä. Me ollaan Suomessa menossa tosi paljon eteenpäin ja ollaan mentykin eteenpäin, mutta kyllä meillä vielä on tekemistä siinä. Tavallaan sen ottaminen, sen roolin ottaminen, ehkä se on se, mitä tässä nyt yritän sanoa. Joo. Sitten oli Ilona. Joo, jatkan vähän tuosta, mistä Maijakin puhui, että toisaaltahan tämä toimii myös positiivisella tavalla. Että olen itse käyttänyt monesti esimerkkejä, että kun työskentelen teknologia-alalla, olen monesti se ainut nainen tai niitä ainoita naisia, niin jos työskentelisin vaikka, otetaan nyt vaikka L'Orealilla, niin voisi olla, että siellä minun olisi huomattavasti hankalampi erottautua, koska yleensä jos on ainut nainen tai siellä on kaksi naista, niin ihmiset muistaa sun nimen ja jää vähän eri tavalla niin kuin mieleen. Mutta sitten kyllä mun täytyy silti saman hengenvetoon sanoa, että vaikka tilanne on parantunut, niin kyllähän tietyissä asioissa ollaan edelleen vähän niin kuin sillä tavalla todistustaakkana tai todistusvelvollisia. Et mullekin on esimerkiksi eräs henkilö johtotehtävistä, ei siis mun yrityksestä, vaan toisaalta sanonut, että Ilona, että kun astut huoneeseen, niin ihmiset eivät tiedä, mikä heitä odottaa. Ja hän sanoi sen niin kuin positiivisesti, mutta sitten aloin miettimään sitä, että se just kertoo vähän tästä todistustaakasta tai velvollisuudesta, että minun tai joidenkin muiden pitää ensin tavallaan todistaa, että olemme päteviä, jonka jälkeen meidät otetaan todesta tai meitä kuunnellaan, kun taas sitten se, että jos edustaa sitä enemmistöä, mitä siellä neukkarista tai johtoryhmästä jossain muualla on, niin sittenhän helposti tavallaan on jo tavallaan uskottava pelkästään sen sukupuolioletuksensa tai jonkun muun niin kuin vuoksi. Mutta sitten täytyy sanoa, että mun mielestä maailma on mennyt todella paljon eteenpäin. Eli esimerkiksi yritys, mitä itse edustan, Fuitsu, niin meillä on 50-50 niin kuin naisia ja miehiä. Ja nimenomaan myös niin, että meillä on naisia niin kuin tulosvastuullisissa tehtävissä tällaisten NS-tukifunktioiden sijasta. Joo, kiinnostava. Joo, Pipsa. Joo, itse asiassa Maijan puheeseen yhdisti siihen, sillä tavallaan samaa mieltä, että niin opiskeluaika oli hyvin niin tasa-arvoinen ja siinä ei niin kuin ollut mitään. Mutta sitten ehkä kun meni työelämään, niin itse havaitsin ehkä semmoista, jos joku vanhempi kokenut mies ja sitten hän otti vähän niin kuin mentoroivakseen jonkun, niin hän otti sen pojan tai nuoren opiskelijamiehen siinä sitten. Niin kuin oletan, hän varmaan niin kuin helpommin niin kuin hän samaistuu siihen, niin tämän mä niin kuin itse huomasin. Ja sitten itse lähdin etsimään vähän verkosta ja muualta, että mistä kautta itse saisi sitten sitä tukea.
Ja sitten ehkä toinen on semmoinen, minkä opin hyvin nopeasti, että jos on kokous ja sitten puuttuu sihteeri, niin nopeasti ehdottaa sitä vanhaa miestä. Niin sen jälkeen kaikki havainnoi siihen, että okei, sitten ne ei enää kehtaa ehdottaa minua sihteeriksi, vaan naisena piti olla nopea ja ehdottaa siihen, niin sitten joku mies päätyi sihteeriksi. Koska muuten sen niin kuin huomasi nopeasti, että ainoana naisena helposti päätyy jotenkin siihen sihteerin rooliin. Eli tämä on myös semmoinen, että itse pitää vähän olla ehkä niin kuin hereillä ja tällä tavalla myös pyrkii rikkomaan näitä rajoja. Kyllä. Joo. No Ilona vielä. Niin, halusin vaan jatkaa vielä tuosta, että hyvä kun nostit nämä verkostot. Eli sehän on äärimmäisen tärkeää, että me tutustutaan ihmisiin ja kun me tunnetaan jotain, me voidaan kysyä sitä, että hei, satut tuntemaan jonkun henkilön, että voisitkohan yhdistää meitä tai voitaisiko tavata vaikka lounaan merkellä tai muuta. Eli se on sellainen, mihin kyllä kannustan kaikkia niin kuin lämpimästi sukupuolesta riippumatta, että Suomi on todella pieni maa tai niin kuin sanotaan, että it's not a country, it's a country club. Että täällä aika helposti kuitenkin muutaman connectionin kautta voi tavata tai päästä keskustelemaan kenen tahansa kanssa, niin kannustan lämpimästi kaikkia naisia tekemään sitä, että laajennetaan sitä verkostoa ja ketä me tunnetaan. Joo, ei ole pitkä aika, kun itse kannustin yhtä naista eteenpäin tai yhdistin muihin tekijöihin ja me voidaan auttaa toisiamme sillä tavalla. Joo, tosiaan tähän vielä ehkä oman kokemukseni kautta, että olen ehkä just vähän miettinyt sitä, että onko se ollut nyt myös etu tähän maailman aikaan niin kuin lähteä tähän alan vaihtoon ja just se erottautuvuus ja sit niinku tuli esiin, että et sit ei kuitenkaan halua, että se on se sukupuoli, mikä määrittää sen, että et miksi tulee valituksi johonkin tehtävään tai pyydetyksi mukaan johonkin tekemiseen, että toivoo, että siellä on muuta taustalla ja ehkä sit voidaan sanoa, että ne huonot kokemukset, mitä tähän sukupuolikysymykseen liittyy, niin on sitten onneksi ehkä enemmän yksittäistapauksia ja sen ei saa antaa liikaa ohjata myöskään niitä mielikuvia, ajatuksia ja onneksi ne omat kokemukset on ollut enemmänkin niin kuin positiivisia, vaikka on sitten kyllä yksittäisiä tällaisia negatiivisiakin tullut vastaan, mutta sitten se täytyy jotenkin osata myös jättää sivuun ja mennä tilanteesta eteenpäin ja onneksi on enemmän niitä hyviä kokemuksia. Ja. Meille on tullut yleiskysymys. Mm-hmm. Pitäisikö diplomi-insinööriopintoihin pääsyn pitkän matematiikan vaatimusta höllentää? Kuten keskustelusta käytiin läpi, niin ei kaikissa insinööritehtävissä tarvitse syvintä matematiikkaa. Mitä jos pärjää hyvin lyhyessä matematiikassa, pitäisikö sillä myös päästä sisälle? Tämä helpottaisi naisten pääsyä tekniikan alalle. Joo, Maija. Mä en ole osannut ihan suoraan tähän kysymykseen vastata. Mä en ole ihan varma itse asiassa, onko ainakin jossain vaiheessa Otaniemessä oli tämmöinen niin kuin tie päästä sisään myös, että jos sä oot lukenut lyhyen matikan, niin sä yhden vuoden aikana sitten kirit sen tavallaan kiinni. Se faktahan on, että ne opinnot on kuitenkin matematiikka-fysiikka-painotteisia tosi paljon. Ja jos mä ajattelen mun työtä, mä oon mennyt jo niin kuin harjoitteluvaiheessa töihin projektinjohtotehtäviin. Mä en ole koskaan semmoista matematiikkaa tai fysiikkaa tai sitä niin kuin teknisen suunnitteluosaamista käyttänyt itse töissä. Mutta on se tuonut sen pohjan, että mä ymmärrän, mistä puhutaan ja ymmärrän tavallaan, miten ne loogisesti, miten ne toimii yhteen ne asiat. Et en mä ehkä ihan suoraan jättää sitä pitkän matikan vaadetta pois. Tavallaan tietyn, senhän pystyy niin kuin oppimaan ja se ei ole mahdoton, mutta tuntuu, että se pitkän matikan niin kuin kynnys ja maine on niin kuin vaikeampi. Se vaatii töitä ja se vaatii pitkäjänteisesti töitä. Mä esimerkiksi lukiossa itse lopetin fysiikan, vaikka mä tiesin, että mä haluan mennä lääkiksi, että mä tarvitsen sen fysiikan, mutta se oli jotenkin hankalaa ja oli huono opettajakin ja mitä lieneekään. Ja välivuoden aikana jouduin yksin lukemaan itsekseni sen fysiikan pitkän oppimäärän, mikä ei ollut ehkä ihan kaikkein helpoin ja niin kuin fiksuin vaihtoehto, mutta kun se oli pakko tehdä. Ehkä mä ennemmin ajattelisin, että onko se oikeasti se kynnys vähän niin kuin turhan korkeaksi noussut sen pitkän matikan osalta. Mä en usko, että meillä on, jos on halua, niin silloin kyllä sen pystyy tekemään. Että vaikkei sitä työtä tehtävissä sit sillä lailla niin kuin ehkä käytetäkään. Joo.
Ilona. Joo, komppaa kyllä tota, että eihän matematiikka ole siitä älykkyydestä tai muusta kiinni, vaan siitä harjoittelusta ja kovasta työstä. Ja sitten jos miettii tavallaan, no itse on siis kauppatieteilijä, mutta jos miettii vaikka jotain tuotantotaloutta, niin kyllähän se on jo aika paljon lähempänä sitä kauppatieteellistä kuin diplomi- tai niin kuin insinööritieteitä. Mutta just toi, että kyllähän sen pääsee lävitse, jos vaan oikeasti tekee kovasti töitä. Ja sitten mun mielestä turha semmoinen niin kuin tavallaan kainostelu, että itsekin on ollut vähän tämmöinen 9 ja 10 tyttö. Ja sitten kun meni yliopistoon, niin päätin, että ihan sama, että kunhan pääsee tentit lävitse. Että eihän sitä kaikkea tarve millään 5:llä tai 10:llä päästä lävitse, vaan se niin kuin riittää, että ne pääsee lävitse. Nimimerkillä, että jotain ekonometria jatkokursseja sai vähän niin kuin just sillä asenteella, että kunhan pääsee lävitse niin kuin tästä. Et mun mielestä tämmöinen turha kainostelu pois. Ja matematiikan mun mielestä tärkein osaaminen on se, että se opettaa sitä loogista ajattelua. Ja se, että kykenee hahmottamaan tavallaan kokonaisuudesta ne oleellisimmat asiat. Ja sitten jos mietitään tavallaan nykypäivänä vaikka tästä, että itsekin puhun paljon tästä ohjelmistokehittäjäpulasta, koodaripulasta, mutta meillähän on myös uudenlaisia tarpeita, niin kuin vaikka joku kvanttiteknologia. Siellä meillä ei enää riitä, että meillä on ohjelmistokehittäjä, vaan pitää olla myös esimerkiksi kvanttifysiikka-osaamista, avaruusgeometriaa ja muuta tämän tyyppistä. Et sen takia taas se elinikäinen opiskelu ja uuden asioiden niin kuin innostunut uteliaisuus niitä kohtaan on mun mielestä kaikista niin kuin tärkein asia. Mutta kyllähän meillä nykyään vaikka lääkikseenkin pääsee ihan lyhyellä matematiikalla ja on paljon erilaisia oppimispolkuja vaikka ammattikorkeakoulun kautta diplomi-insinööriksi tai muuta. Et älkää ajatelko, että teidän pitää olla jossain tietyssä boksissa loppuelämän, vaan tehkää harharetkiä rohkeasti ja menkää niin kuin eteenpäin omaa polkua. Tosi just yhdyn hyvin, hirveän hyvin sanoin, että mun mielestä kanssa, jos on lyhyt matikka, niin ainakin silloin kun itse opiskelin, niin oli just väylä myös lyhyen matikan henkilölle. Ehdottomasti kannustan, jos se vielä on, niin siihen vaan varautuu vaan pari vuotta tsemppaa itseensä, että selvii ne matikan peruskurssit läpi ja sitten sen jälkeen niin kuin pääsee enemmän siihen substanssiin kiinni. Mutta ehdottomasti kannustan, tai sitten AMK:n kautta, niin siihen kun tulee kanssa insinööriksi, tosi mukavia, mielenkiintoisia uria on. Ehdottomasti kyllä, niin kuin, ei kannata lukkiutua siihen. Tai sitten menee vaikka välivuoden aikana vähän iltalukioon lukemaan sen pitkän matikan. Se on yksi vaihtoehto. Ja niin kuin miettii näitä vaihtoehtoja. Kyllä niitä on. Joo. Osa, oliko sulla vielä joku? Joo, voisin ehkä tuoda just sen esiin, että, tai jatkaa sitä, että muunlaisiakin polkuja on. Tai se, että sanotaan, että itsellä en ole ikinä lukiosta kirjoittanut esimerkiksi ja pärjännyt sitten kyllä siellä ammattikorkeakoulun insinööri matikan ja fysiikan parissa. Ja tosiaan se on vaatinut ihan tosi paljon töitä, varmaan ihan älyttömän määrän yli sen, mikä on se oletettu tai odotettu, koska sitä pohjaa ei ollut. Mutta tosiaan liikaa ei pidä jäädä siihen kiinni, että vaikka se oma pohja olisi huono, niin on mahdollisuus oppia ja tehdä. Ja sanoisin siihen, että on myös tärkeä murtaa niitä käsityksiä itsestä oppijana, koska monelle meille voi muodostua siellä niin kuin peruskouluaikana jo se ajatus tai tunne, että en ole kykenevä oppimaan, että olen huono tai mulla ei ole tähän mahdollisuutta, niin kaikilla on. Ja tietysti ja sitten se, että oppii ne keinot, mitkä tukee sitä omaa oppimista, että kaikkihan ei opi samalla tavalla ja sen siihen kannattaa myös käyttää aikaa, että löytää ne keinot, mikä tukee omaa tekemistä. Okei. Viime vuosina on syntynyt positiivinen trendi. Miten me voitaisiin nyt saada se pidetyksi? Eli tekniikan alan yliopistokoulutukseen on hakenut viime vuosina enemmän naisia, mutta naisten ja miesten suhde on edelleen 1:3. Eli miten saadaan naiset, tai tämä positiivinen trendi, että naiset hakee alalle, niin onko teille jotain ajatuksia siihen? Maija. No mä voin aloittaa. No tietysti nyt sä kysyt tekniikan alan yliopistokoulutuksesta tai korkeakoulutuksesta. Se on yksi ala tietysti, nyt puhuttiin vaikka DI:stä tai AMK:sta. En mä oikein keksi muuta kuin se, että tuoda esille, että minkälaisia uravaihtoehtoja sieltä itse asiassa tulee. Mä luulen, että suurimmalle osalle vaikka lukiolaisia ei ole todellakaan kovin selkeää, että mitä DI tekee. Ja siis sehän voi olla ihan mitä vaan itse asiassa oikeastaan. Mutta vielä mä laajentaisin kyllä sen ajatuksen enemmänkin siihen, että teknologia-ala, jos me puhutaan nyt vaikka
kestävien kaupunkien suunnittelusta, tulevaisuuden liikenteestä, sitä, että miten me järjestetään meidän yhteiskunnan toimintaa, huoltovarmuutta ja muuta. Ei siellä ole vaan tekniikan alan osaajia. Siellä on tosiaan niitä biologia, siellä on maantieteilijöitä, valtiotieteilijöitä, viestinnän ammattilaisia, meillä on palvelumuotoilijoita töissä. Eli tavallaan se nykyään on huomattavasti paljon enemmän se, että me tarvitaan erilaisia ihmisiä, me tarvitaan monimuotoisuutta, me tarvitaan erilaisia koulutustaustoja. Me jotenkin ehkä en haluaisi puhua kauheasti myöskään ihan vaan niin kuin, että sukupuolista. Me tarvitaan sukupuoli-identiteettejäkin monenlaisia. Että se monimuotoisuus ja se, että kokee, että on osallinen ja arvostettu siinä tiimissä koulutustaustasta ja kaikista muista omista taustoista, niin kuin, en edes sano huolimatta, vaan niiden ansiosta, koska se erilaisuus tuo siihen niin kuin voimaa ja uusia ratkaisuja. Et mä ehkä enemmänkin kääntäisin tämän niin, kuin niin, että sun ei tarvitse olla teknisen alan osaaja, jotta sä olet niin kuin tosi, tosi kova osaaja teknologia-alalla. Joo, jatkan vähän tuosta, mistä Maija hyvin avasikin, että voi olla monenlaisia tehtäviä siellä. Ja sitten on hirveän tärkeää, että just se, että me kuvataan ja avataan, että mitä niillä teknologioiden avulla tehdään. Mm. On se sitten vaikka turvallista kaupunkisuunnittelua tai vaikka, että supertietokone, kvanttitietokone laskee vaikka syöpälääkkeisiin oikeat ainesosat. Mm. Tai vaikka se, että esimerkiksi itse on ollut Autodeskin parissa töissä, niin autokädelle suunnitellaan vaikka Louis Vuittonin käsilaukkuja, mutta tehdään myös siviili- ja infrasuunnittelua. Eli se skaala on niin kuin hyvin laaja. Ja sitten oikeastaan se, mitä kannustaisin lämpimästi kaikkia naisia, oikeastaan kaikkia muitakin ihmisiä, niin semmoiseen riskinottoon ja uteliaisuuteen. Eli puhuttiin vaikka näistä esimerkin voimasta, niin kyllä musta olisi nähtävää nähdä myös foundereiden joukossa, siis tekki-foundereiden joukossa lisää naisia. Ja tämähän menee sitten vähän käsikädessä siihen, mitä Inka puhuu, että kun meillä on diversiteettiä, niin yleensä niissä yrityksissä ja organisaatioissa myös parempi kannattavuus, parempi kasvu, eli tavallaan ihan tämmöiset kovat niin kuin taloudelliset mittarit on paremmalla tasolla. Ja sen vuoksi mun mielestä hirveän tärkeää, että meillä on sitä laaja-alaisuutta osaamista siellä eri tiimeissä, jotka täydentää sitten toisiansa. No, ehkä todeta, että miten me saadaan pidettyä tämä hyvä tilanne, on tietenkin ne, ketkä nyt opiskelee, niin saada ne pysymään alalla. Mm. Ja koska ne on iällisesti lähellä näitä, jotka taas kohta pyrkii, siellä on isompia sisaruksia ja muita, niin sieltä se tavallaan se lähtee se niin kuin viidakkorumpu kanssa menemään. Ei tehdä se, mitä on tehty, tähän me sitten tehdään vielä enemmän, mutta yritetään pitää nämä, jotka on valinnut alan, että he pysyisivät alalla. Se oli itse asiassa yksi mun viimeinen kysymys, että miten me saadaan pidettyä niin kuin naisia pysymään teknologia-alalla. En tiedä, onko se teidän mielestä haaste, että teknologia-alalta valuu myös muille aloille. Mutta. Irina. Musta Maija ja myöskin Inka nosti aika hyvin näitä, että se arvostus nimenomaan siihen työhön ja se, että tuodaan sitä, että se työntekijä on arvokas ja löytyy niitä mielenkiintoisia urapolkuja siellä alalla. Että se ei tosiaankaan ole vaan sitä vaikka koodaamista tai vaikka vaan jotain. Voithan tulla koodaritaustalla ja löytää itse jostain ihan muista tehtävistä, mihin olet ensimmäisenä tullut. Että just tavallaan se, että kannustettaisiin ja tehtäisiin se ihmisen niin kuin olo siellä työpaikalla hyväksi tai ylipäätänsä myös alalla, koska tietysti työpaikat myös vaihtelee, niin musta tässä on tullut ihan hyviä vinkkejäkin siihen jo, että millä tavalla saadaan niitä kaikkia osaajia pysymään tällä alalla. Mm. Hyvä, haluatko joku vielä täydellä? Kyllä se on niin kuin ne työolosuhteet ja se, että mikä kenenkin motivaatiota siihen työhön tukee, että niitä löytyy, niin se on tärkeätä. Ja sitten se, että tänään alanvaihtajana, niin koen kyllä, että niin kuin työolosuhteet ja ilmapiiri, ja varinkin nyt ehkä se tietysti oma kokemus liittyy sinne kyberin pariin, niin on tosi hyvä vastaanotto ollut ja tuntuu, että on hirveästi saanut tukea niin kuin joka puolelta tähän omaa alanvaihtoon. Ja itsellään ainakin näyttäytyy niin kuin ala tosi positiivisena ja ei ole niin kuin omakohtaisesta ajatusta, että olisi mitään syytä lähteä mihinkään, mutta toivottavasti se on laajempikin tekniikan aloilla. Joo, Maija. Niin, mulla ei ole mitään faktaa tähän, mutta siis musta tuntuu, että meillä ei ole kauheata niin kuin vuotoa teknologia-alalta pois. Voi olla, että mä oon ihan väärässäkin, mutta mun käsitys on se, että sitten alalle tulleet alan yrityksissä toimivat kuitenkin löytää ne niin kuin tiensä ja kokee, että siellä on mielekkäitä mahdollisuuksia. Ehkä jotenkin mä ajattelisin, että meidän niin kuin työelämä ja työkulttuuri ylipäänsä on aika lailla muuttumassa. Että jos ajatellaan, että no teknologian, tekniikan alan miehinen, niin mitä itse asiassa on miehinen työkulttuuri enää nykypäivänä? Ja mitä on niin kuin
miehisyys tai naisuus jostain muutakaan. Tavallaan, että mun mielestä mä näkisin enemmän, että meillä on työelämä ja työelämäkulttuuri muuttumassa. Että se on huomattavasti enemmän arvostetaan sitä, että miten mun niin kuin kokonaisvaltaisesti mä voin elämässäni. Se ei ole mitään työhyvinvointia sitten vapaa-ajan ole, vaan että se on kokonaisuus. Me ollaan ihmisiä, me ollaan kaikki kokonaisuuksia siinä, että miten me käytetään aikamme töissä ja miten me käytetään vapaa-aikana, miten me arvostetaan. Ja ne alkaa kyllä näkymään myös vaateina näin niin kuin työnantajaedustajalle, että meidän täytyy niitä miettiä. Ei se ole kiinni sukupuolesta. Että kuka arvostaa mitäkin, että ne on niin kuin ihan yleisesti nousevia trendejä. Ja mä luulen, että se on tietysti yksi mahdollisuus. Me tehdään asiantuntijatyötä hyvin paljon ja silloin meidän pitää pitää huolta siitä, että meillä on hyvä olla ja ihmiset viihtyy sitä kautta. Meidän niin kuin tärkein voimavara on kuitenkin ihmisen osaaminen ja sen arvon niin kuin nouseminen näkyy kyllä tosi paljon. Joo. Osa nosti tuon motivaation, että se pysyisi. Myös sehän on jokaisen lähtee itsestäänkin, että myös ehkä uskaltaa hakeutua sitten vähän erilaiseen tehtävään ja hakea sitä omaa työuraa, mitä täältä keskusteltiin myös, niin että se pysyy se motivaatio siellä työelämässä. Sitten oli Pipsa. Joo, ehkä mä siihen Maijaan yhden, että mun mielestä ymmärtääkseni vuoto ei ole hirveästi, mutta ehkä se ensimmäinen kesätyö, että työnantajat palkkaa semmoisen, jolla ei ole sitä teknistä kokemusta, tavallaan palkkaa sen ensimmäiseen oman alan kesätöihin. Että kun saan sen jalan oven väliin, niin mä uskon, että siitä se ura niin kuin lähtee. Eli tämä on ehkä, tämä on semmoinen, niin kuin missä itse toivoisin, että palkataan niitä ensimmäisen toisen vuoden opiskelijoita paljon kesätöihin. Joo, Ilona. Joo, siis itse ajattelen hyvin vahvasti, että tavallaan asiantuntijaorganisaatioissahan se yrityksen tase on oikeasti niissä asiantuntijoissa ja heidän tavallaan korvien välissä. Ja johtajan tärkein tehtävä on saada nämä henkilöt tulemaan motivoituneita joka päivä sinne toimistolle tai etäkonttorille. Et siellä on tavallaan se vahvuus ja allekirjoitan myös hyvin vahvasti, mitä Maija sanoi, että en voida ajatella, että on miehistä tai naisista kulttuuria, koska se on molemmille sukupuolille todella niin kuin raskasta, että tehdään tämmöisiä oletuksia, miten minun pitää käyttäytyä, jos olen mies oletettu tai nais oletettu. Ja sitten jos ylipäätänsä tavallaan ajatellaan, että mihin me ollaan menossa niin kuin kansakuntana ja muuna, että kun meillä on myös syrjäytyneitä ihmisiä, yksi syrjäytynyt nuori maksaa 1 000 000 yhteiskunnalle ja sitten samaan aikaan meillä on valtava osaajapula ja ikääntyvä väestö, niin sehän meidän kaikkien intressissä oikeasti edistää, että työpaikalla on mukava olla ja kaikki viihdytään siellä. Ja sitten kannustan myös hyvin vahvasti siihen, että miettikää minkälaisen esihenkilön kanssa te haluatte tehdä töitä, koska sillä on myös iso merkitys. Eli itsellä mulla on ollut tosi onnekas tilanne, että kaikki mun esihenkilöt on vähän tuuppaneet mua kylmään veteen ja se on ollut äärimmäisen niin kuin opettavaista. Ja sitten myös voi auttaa vaikka se, että hankkii mentorin, jonka kanssa voi sitten sparrata ja joka voi kokeneempana jakaa kokemuksia. Että se on myös äärimmäisen niin kuin tärkeää. Joo, hyviä vinkkejä. Sitten ehkä tuossa just Ilona, sun puheenvuorossa on tosi hyvä se, että kaikkeen me ei voida vaikuttaa itse, mutta on paljon, mihin niin kuin jokainen voi itse niillä omilla valinnoilla ja tekemisillään myös vaikuttaa. Että se on myös semmoinen, että pysyy se oma sisäinen motivaatio myöskin sitä niin kuin työn tekemistä kohtaan ja löytää niitä itsellensä sopivia väyliä. Niin mun mielestä se on just se, että voidaan itse vaikuttaa myös paljon siihen. Joo. Kiitos. Mä haluan kiittää meidän panelisteja. Kiitos. Mielenkiintoisesta keskustelusta ja kiitos kun jaoitte näitä teidän kokemuksia ja ajatuksia. Uskon, että olette myös ollut vähän esikuvana tai vähintään esimerkkinä nyt muille. Naisten hiljalleen lisääntyvä kiinnostus teknologia-alaa kohtaan on hyvä uutinen tulevaisuutta ajatellen, sillä alalla on huutava tarve uusille asiantuntijoille. Ala tarvitsee 10 vuoden sisällä yli 100 000 uutta osaajaa, joten rohkeasti vaan naiset mukaan. Naisten kykyjä tarvitaan myös teknologia-aloilla. Webinaarimme oli ilmoittautunut yli 300 aiheesta kiinnostunutta. Joten lämmin kiitos kaikille teille, jotka olitte kanssamme keskustelemassa tärkeistä aiheista. Taktil eralla, sova me ja hoppasat ni blev inspirerade. Tallenne tästä tilaisuudesta tulee huomenna Traficomin YouTube-kanavaan ja linkkiverkkosivuillemme. Keskustelua aiheesta voimme jatkaa somessa tunnuksella #teknonaiset.